Ja toivon, että sitten tämä hieno yhteistyö, mitä olen tässä teidän keskustelua seurannut, niin tässä vaalien jälkeen ja tänne. Kesäkuun 10. päivä. Ulkona on kaunis päivä, kevät koittaa. Uskon, että kesäkuun 10. päivä valituksen jälkeen kevät koittaa myös puolueelle uudestaan. Ja aloitamme siitä uuden nousun jälleen suureksi puolueeksi. Me olemme eduskuntakannatuksella, mutta kuntavaalikannatuksella tuli vähän pienempi kannatus. Mutta peruskannatus meillä on olemassa ja se on hieno asia. Uudelle puheenjohtajalle vaatima tehtävä. Luoda puolueelle uusi linja ja uutta jatkumoa. Näillä sanoilla toivotan teidät kaikki tervetulleeksi ja käytän tilaisuutta hyväkseni ilmoittautuakseni itse myös puheenjohtajamaali ehdokkaaksi, eli pyrin puolueen kolmanneksi varapuheenjohtajaksi. Noin suuriin saappaisiin, mikä te olette pyrkimässä, niin ei näillä resursseilla, mutta esimerkiksi kolmanneksi varapuheenjohtajaksi, koska kentän ääni tarvitaan puolueen hallituksessa ja kahden piirin puheenjohtajan uskoisin, että minulta sitä löytyy. Tervetuloa. Tilaisuus on avattu. Kiitos Pekka, ja minun ääneni ei ehkä ole ihan niin kantava, niin käytän tänään tätä. Eli tervetuloa hyvä yleisö minunkin puolestani ja tervetuloa arvoisat panelistit. Todella mukava, kun kaikki me raaskimme viettää tätä aurinkoista päivää täällä sisätiloissa, mutta tärkeän asian eteen. Eli ihan lyhyesti, vaikka olette osallistuneet moniin paneeleihin, niin kerrataan lyhyesti säännöt. Eli aluksi teille on aikaa 4 minuuttia esitellä itsenä. Seuraaviin kysymyksiin aikaa on noin 5 minuuttia. Anteeksi, 3 minuuttia. Ja koska aika on rajallinen, me saatamme hieman mennä yli 4 tämän paneelin kanssa, jonka jälkeen 5 asti toivottavasti teillä on aikaa olla täällä kanssamme ja vastata yleisökysymyksiin. Ja minä annan puheenvuorot ja vaikka haluaisitte kenties kommentoida vierustoverin puhetta, niin pidättäydytään siinä, että annetaan jokaisen puhua vuorolla. Tuttu asia. Ja pidemmittä puhetta lähdetään esittelykierrokselle, joka mennään nyt ihan järjestyksessä ja seuraaviin kysymyksiin minä annan sitten puheenvuorot. Eli Sampo, ole ystävällinen ja esittele itsesi. Kiitoksia, Sampo Terho, ja lähtenyt perussuomalaisiin 2003 ensimmäistä kertaa eduskuntavaali ehdokkaaksi, jos tarvii niin antaa. Eduskuntavaali ehdokkaaksi ja tämä oli Pirkanmaan vaalipiirissä silloin kaukaisena aikana, kun oltiin 1%. Mutta mä oon siitä lähtien uskonut, että tästä puolueesta tulee joskus Suomen suurin. Ja se on se, mitä olen toistanut myös tässä puheenjohtajakampanjassa. Meidän ei pidä luopua siitä unelmasta, että me olemme tulleet muuttamaan Suomen politiikkaa ja me tulemme sen myös tekemään. Kysymys on vaan aikatauluista. Ja katsotaan, milloin se tapahtuu. Uusi puheenjohtaja tulee saamaan hienon ja tunnetun puolueen johdettavaksi. Jos ajatellaan nyt sinne vähänkin taaksepäin, vaikka meillä on nyt vaikeaa, esimerkiksi edelliset kuntavaalit ei mennyt niin hyvin kuin olisi toivottu, niin meillä on aivan erinomainen tilaus kuitenkin verrattuna siihen, missä puolue oli joskus 15 vuotta sitten. Kaikki tietää, mitä ja kuka ja ketkä on perussuomalaiset. Koko Suomi tietää. Me ollaan Suomen puhutuin puolue ja meillä on pitkä tausta ja voittamisen kulttuuri jo olemassa tässä puolueessa. Meidän täytyy nyt vaan uskoa itseemme, löytää ne omat perusarvomme ja kertoa kansalaisille, mitä me todella olemme. Me olemme se tavallisen suomalaisen puolue, joka vie tätä maata kohti muutosta, kohti tulevaisuutta. Ei menneisyyteen katsoen, vaan kohti tulevaisuutta. Ja tätä kun me tuomme esiin ja meidän jokainen jäsen osaa kertoa, mitä me edustamme, mitä me teemme, mitä me lupaamme ja mistä me todella pidämme kiinni, niin kun me pidämme kiinni meidän periaatteista, niin me tullaan pärjäämään myös tulevaisuuden vaaleissa. Nyt mä unohdin vähän tämän oman esittelyyn, että se lähti sieltä 2003. Ja palataan siihen sen verran, että te tiedätte varmaan tämän poliittisen historian, eli europarlamentissa, sitten eduskunnassa 2015. Ja nyt sitten ensin ryhmäjohtajana ja nyt sitten 2 viikkoa jo huikea ura ministerinä kulttuurin, urheilu ja Eurooppa. Tai olen itse asiassa laittanut ne toiseen järjestykseen Eurooppa, kulttuuri ja urheiluministerinä. Ja tämäkin on oikein upea tehtävä näin niin kuin Suomen juhlavuonna. Meillä tulee olemaan paljon hienoja tilaisuuksia, missä saadaan tuoda perussuomalaisia sitten esiin tämänkin tehtävän kautta, mikä puolue on nyt saanut. Mutta viimeisenä totean sen, että
perussuomalaisten pitää katsoa paitsi pitkälle eteenpäin, niin myös todella sinne pidemmälle taaksepäin niihin meidän arvoihin, siihen mitä me todella ollaan, eikä hätkähtää näistä niin kuin tämän hetken erilaisista heilahduksista ja mediapeleistä ja muista, vaan meillä on aivan varma ja vakaa pohja rakentaa tästä joukosta ja kansanliikkeestä Suomen suurin, kunhan vaan uskotaan itseemme ja mennään eteenpäin. Kiitos Sampo. Minä olen Leena Meri ja mukava nähdä kaikkia. Aurinkoinen päivä ja aurinkoinen mieli varmasti meillä kaikilla. Mä oon koulutukseltani lakimies ja tuu puolueeseen 2012. Oon ollut Hyvinkään kaupungin hallituksessa ja kiitos omalle hyvinkääläiselle ryhmälle jatkan edelleen kaupunginhallituksen toisena varapuheenjohtajana. Oon tehnyt nuoresta asti töitä. Monesti on puhunutkin, että on oltu makkaratehtaassa kaupan kassalla, oltu työttömänä ja opiskeltu ja sen jälkeen on ollut yksityisellä puolella sekä valtionhallinnossa tekemässä erilaisia lakimiestöitä. Nyt eduskunnassa sain sitten eduskuntaryhmältä luottamuksen ja olen ollut sitten toisena varapuheenjohtajana tässä 1,5 vuotta ja siitäkin on tullut lisää haasteita ja lisää töitä, mistä tietysti olen pitänyt ja on hyvä, että puolueessa on huomioitu se, että tekee töitä ja jaksaa ponnistella meidän yhteisten tavoitteiden eteen. Meidän tulevalla johtajalla on haasteellinen tilanne. Meillä on tosiaan ensimmäinen kausi hallituksessa, joka on syönyt poikkeuksellisen paljon perussuomalaisten kannatusta. Ja varmaan yksi syy on se, että meidän viesti ei ole oikein toiminut läpi eduskuntaryhmän, puoluetoimiston ja kentän. Eli meillä ei ole samanaikainen ja samanlainen tieto kaikilla. Eli meidän täytyy saada se viesti sillä lailla läpi, että me kerrotaan kaikille avoimesti, mitä me ollaan tavoiteltu ja mitä me ollaan saavutettu. Ja me tarvitaan siihen vähän lyhyemmän ja pitkän aikavälin tavoitteita. Esimerkkinä voisin sanoa esimerkiksi tämän hallintarekisterin, mistä viime päivinä paljon puhuttu. On se, että meidän puolueen puheenjohtaja olisi ollut toivottava, että hän olisi tullut silloin kertomaan kaikille samanaikaisesti sen viestin, että missä nyt on kysymys. Koska meillä aiheutui puolueen ryhmässä sekaannusta, niin kuin varmaan kaikki huomasi, ja silloin tarvittaisiin sitä, että johtaja astuu esille ja kertoo kaikille, mistä on kysymys, miksi näin on tehty, mitä on tehty. Ja niin, että kaikki ymmärtää ja saa sen viestin samanaikaisesti. Tulevaisuuden haasteena on myös meidän pitäminen yhtenäisenä. Koska kun katsoo keskustelua, niin se on vähän ikävääkin sävyä, että lähdetään arvioimaan toisia ehdokkaita tai heidän motiivejaan tai tämän tyyppisiä asioita. Se ei edistä yhtään mitään. Meidän pitää saada nämä äärilaidat niin, että me puhalletaan yhteen putkeen tulevaisuudessa, koska jos me halutaan isoksi puolueeksi, niin meidän pitää saada nämä sisäiset erimielisyytemme pois. Ei ole kenenkään etu, että me kinaamme varsinkaan julkisuudessa. Itse olen ollut siitä kovin huolestunut. Me voidaan pienissä ryhmissä ottaa vaikka painiottelu, jos tarvitsee, mutta ei meidän tarvitse sitä kaikkea tehdä tuolla julkisuudessa. Mä juoksen karkuun jo. Joo. No en tiedä sitä, en osaa sanoa, miten vahva olet, että ehkä mennään siihen vähän myöhemmin. Ja sitten hallitusyhteistyöstä sanoisin sen, että meidän ei kannata julkisuudessa niin sanotusti toitottaa sitä, että me pysymme hinnalla millä hyvänsä hallituksessa. Näinhän ei tietenkään ole eikä voi olla. Vaan tilanne on se, että ollaan hallituksessa ja vaikuttamassa niin kauan aikaa, kun me saadaan meidän tavoitteita läpi, koska sitä vartenkaan me ollaan täällä. Että niin meillä on tietyt arvot, ajatukset, joita me halutaan edistää. Ja meidän täytyy ottaa vähän tiukempi ote meidän hallituskumppaneihin ja vähän näyttää niille, että kyllä meistä ytyä löytyy. Ja kiitän vielä, tuossa meidän Hyvinkään puheenjohtaja istuu edessä ja meillä on ollut Hyvinkäällä tästä yleisestä kannatuksesta huolimatta niin tosi hyvä vaalimenestys. Meillä oli muistaakseni 12,4%, että täällä on paljon hyvinkääläisiä. Kiitos teille ja kiitos kaikille kenttäaktiiveille, jotka olette jaksanut jatkaa tässä tilanteessa. Tämä ei ole ollut helppoa, ei meille eikä teille. Ja mukavaa paneelia kaikille. Joo, kiitos. Olen Veera Ruoho. Hauska ja kiva nähdä teitä kaikkia täällä Vantaalla. Ja mä oon tosiaan poliisitaustainen kansanedustaja. Ollut ulkomailla kansainvälisissä siviilikriisinhallintatehtävissä, joissa olen tutkinut muun muassa ihmiskauppaa ja ollut YK:lla 2 vuotta poliisikomentajana. Tällä hetkellä olen ulkoasiainvaliokunnassa ja olen Itämeren parlamentaarikokonferenssin Suomen valtuuskunnan puheenjohtaja. Olen naimisissa yrittäjämiehen kanssa.
meillä on yksi lapsi. Taustani kuuluu se, että olen olympiaurheilija ja muutaman kertaa saanut myös näitä arvokisamitaleita. Henkilönä voisin ehkä luonnehtia sitä asiaa sille, että politiikka paljastaa ihmisen todellisen luonteen ennemmin tai myöhemmin. Ja itselläni se ammattietiikan kautta olen ennen kaikkea poliisi. En tunnistanut tuosta sitä, ehkä no mä en niin paljon jouda seuraamaan noita ehkä sosiaalista mediaa, että sellaista olisi meidän ryhmässä nähnyt sellaista painiottelua tai mikään muunlaista, että se keskustelu on ehkä mennyt vaan sit muuta ohi. Että mä oon nähnyt sen sille, että meidän ryhmän kanssa ihmiset, me pystytään keskustelemaan kyllä ihan hyvin. Mutta se on kyllä ihan meidän tunnustettava se tosiasia, että kyllä ne kannatusluvut, ne hallituspuolueena, niin ne on kuitenkin semmoiset, että mitkä antaa sen vipuvarren. Jos ne on alhaalla, niin silloin se vipuvarsi hallituksessa vaikuttamiseen kyllä kevenee. Ja se indikoi kyllä sitä ihmisillekin sitä, että ja meille kansanedustajille sen, että miten me ollaan onnistuttu ja miten kansa kokee, miten me ollaan onnistuttu valtakunnan politiikan tasolla. Ja sen takia mä näen sen, että meidän on äärimmäisen tärkeää olla ennen kaikkea uskollisia meidän äänestäjille, neille ihmisille, ketkä ovat meidät eduskuntaan valinneet. Koska se on aina sitten taas siellä kuntatasolla, kuntapolitiikkoidenkin vaikea, äärimmäisen vaikea lähteä sitten selittelemään niitä asioita, että miksi näin on tapahtunut. Ja kussakin asiassa, jossa ollaan annettu periksi ilman sitten mitään näkyvää, ymmärrettävää syytä, että oltaisiin saatu vastapuoliksi. Puhutaan tästä kompromissipelistä. Näitä omia teemoja, mitä olen sanonut, vaikka todettakoon nyt tässä, että perussuomalaiset ei ole ollut yhden miehen bändi, ei yhden naisenkaan bändi tule olemaan, jos näin käy, että valitaan, vaan ne päätökset tärkeistä linjauksista ja asioistahan tehdään sitten demokraattisesti yhdessä. Mutta kuitenkin on varmaan jokaista kiinnostaa mun omat mielipiteet, ja siinä olet sen tuonut aikaisemminkin esille, että keskituloisten tavallisten ihmisten, mihin kuuluu opiskelijat, eläkeläiset, palkansaajat, yrittäjät, naisyrittäjät. Ja sitten maahanmuuttopolitiikka pitää olla tiukkaa ja järkevää ihan taloudellisista kuin sitten turvallisuussyistä. Kiitos Veera. Joo, hei kaikki. Kiitoksia järjestäjille kutsusta. Olen Jussi Halla-aho, Euroopan parlamentin jäsen ja Helsingin kaupungin valtuutettu ja aiemmin kansanedustaja. Mulla oli hieno ja tasapainoinen puhe kirjoitettuna, mutta mä unohdin sen kotiin. Nyt täytyy heittää lonkalta, toisin kuin tapoihin kuuluu. Miksi olen pyrkimässä puheenjohtajaksi? Mä näen, että nyt valittavalla uudella puheenjohtajalla on kaksi erillistä haastetta, joista ensimmäinen liittyy puolueen johtamiskulttuurin ja johtamistapaan. Perussuomalaisten ongelma tässä suhteessa liittyy pitkälti meidän historiaan. Me ollaan kasvittu hyvin nopeasti, hyvin pienestä puolueesta, hyvin isoksi puolueeksi. Samalla kun me ollaan määrällisesti kasvettu, niin me ei organisaationa olla kehitetty aivan samassa tahdissa, vaan monessa suhteessa meitä johdetaan ja me toimimme ikään kuin me olisimme edelleen pieni puolue. Viittaan tällä esimerkiksi aika voimakkaaseen henkilökeskeisyyteen ja autoritaarisuuteen. Minun mielestäni tässä meidän pitäisi kehittyä kokoamme vastaavalle tasolle, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että päätöksentekoa täytyy delegoida, päätöksentekoa täytyy hajauttaa, täytyy rohkaista itsenäistä ajattelua kaikilla tasoilla.
ja ottaa käyttöön kaikki se potentiaali, mitä meidän puolueessa on, joka ei ehkä tällä hetkellä uskalla aivan käyttää ääntään siinä määrin kuin olisi hyväksi. Mun näkemykseni puheenjohtajuudesta on se, että puheenjohtaja ei määrittele puolueen linjaa, vaan jäsenistö määrittelee puolueen linjaa ja äänestäjät. Äänestäjillä on syy äänestää meitä. Puheenjohtajan tehtävä on olla keulakuva, edustaa puolueen linjaa ja pyrkiä edistämään sitä, mutta hän ei sanele sitä. Mielipidetiedustelut osoittaa aika selvästi, mitkä asiat ovat niitä, joiden takia perussuomalaisia äänestetään. Suomalainen työ ja yrittäminen ja sen edellytykset, meidän suhteemme eurooppalaiseen integraatioon ja maahanmuuttopolitiikka. Nämä ovat kolme tärkeintä syytä, joiden vuoksi perussuomalaisia äänestetään. Meidän äänestäjämme eivät ole tyhmiä. He ymmärtävät kyllä, että koalitiohallituksessa on tehtävä kompromisseja ja me emme saa kaikessa tahtoamme läpi. Mutta samalla siellä tietysti ja ymmärrettävästi vaaditaan, että meidän pitää näillä meidän keskeisillä sektoreilla saada oma kädenjälkemme siihen, mitä hallitus tekee. Se ei riitä, jos meillä on iso kokoelma pieniä aikaansaannoksia, jos nämä aikaansaannokset ovat sellaisia, että ne ei välttämättä kuulu meidän äänestäjäkunnan niin kuin mielenkiinnon aivan sinne keskiöön. Tämä tarkoittaa sitä, että meillä on tällä hetkellä tietynlainen kuilu sen välillä, mitä puolueen ylinjohto pitää perussuomalaisuuden syvimpänä olemuksena ja mitä toisaalta meidän äänestäjäkuntamme edellyttää perussuomalaisilta, minkälaisia asioita meitä äänestäneet ihmiset haluavat meidän edistävän. Ja näen, että se, että me kurotaan tämä kuilu umpeen, että me alamme puolueena muistuttaa nykyistä enemmän omaa äänestäjäkuntaamme, tämä on ainoa keino palauttaa luottamus äänestäjäkunnan keskuudessa ja saada puolue uuteen nousuun. Kiitoksia. Kiitoksia. Aika hyvin pysyit aikataulussa ja pahoittelut Veera, etten osannut sinulle ilmoittaa vähän ennen ajan loppumista. Eli nyt kuulimme, keistä henkilöistä on kyse ja varmasti monille he ovatkin tuttuja, mutta vielä vähän ehkä tuli tarkempaa tietoa. Sitten Sampo ja Leena mainitsi tuossa hieman menneisyyttä. Nyt ei mennä vuoteen 2003. Mennään viime kuun tulokseen. Kuntavaalit ovat takana. Mistä saamamme tulosteista johtuu? Miten vaalit mielestänne menivät? Aikaa 3 minuuttia per vastaus. Ja aloitetaanko tällä kertaa Leenasta ja sitten vaikka Jussi Halla-aho, Veera ja Sampo. Olkaa hyvä. Eli joo, tämä on päällä. Ne meni aika vaihtelevasti eri puolilla Suomia. Eli yksi syy on varmasti se, että miten paikallisesti, jos otetaan ihan se paikallistaso, lähdetään sieltä pienemmästä ja menen sitten tuonne valtakunnan tasolle, niin paikallistasolla riippuu varmasti hyvin paljon siitä, miten työtä on tehty siellä paikallistasolla, kuinka ollaan oltu näkyvissä, kuinka paljon ollaan saatu aikaiseksi ja ahkeroitu. Sellaisissa kunnissa, missä ollaan tehty hyvää työtä, aikaa ei ole hukattu siihen, että kinastellaan lehden sivuilla keskenään, vaan otetaan se energia ja keskitytään siihen, en nyt sano vihollisen, vaan vastapuolen ongelmien etsimiseen, niin ne kunnat menestyivät minusta aika hyvin. Esimerkiksi niin kuin sanoin tuossa meillä Hyvinkäällä, meillä on ollut tosi ahkera ja työteliäs porukka. Mutta mitä tuohon valtakunnan tasoon tulee, niin se, mihin me palaamme, niin se, mihin tämä tuossa alussakin sanoin, niin se viestintä sieltä eduskunnasta sinne kentälle asti, niin se ei ole toiminut. Eli tuli paljon palautetta kuntavaalien aikaan, että kertokaa meille, mitä me vastaamme kansalaisille, miksi me olemme tehneet näin ja mistä syystä. Ja juuri tämä, että mitä me saimme siitä vastineeksi. Että se viesti oli epäselvä ja mä ymmärrän silloin, että on hirveän vaikea saada kuntalaista vakuutettua, että meitä kannattaa jatkossakin äänestää, koska se viesti on epäselvä. Ja tietysti niin kun me lähdettiin ensimmäistä kertaa hallitukseen, niin odotukset oli valtavat. Ja me ollaan paljon saatu 2 vuodessa aikaiseksikin. Ja voi olla sitten, että ne odotukset ja se vauhti ei ole vastannut. Ja täytyy tietysti sanoa, että kyllä siellä on niin kovia leikkauksia, jotkut leikkaukset ollut, että kyllä siellä on ollut välillä vaikeuksia ihan aidosti painaa sitä nappia. Mutta olen ajatellut sitten näin, että kun puolueen puheenjohtajat ja
keskeiset neuvottelijat on sen neuvottelutuloksen saanut, niin se on se kompromissi sitten. Toinen vaihtoehto on ollut se, että lähdetään sitten hallituksesta ulos, jolloin SDP, Vihreät ja RKP sitten tulevat sinne kertomaan meille, millaista politiikkaa tehdään, niin se on kyllä tähän mennessä ollut semmoinen vaihtoehto, että ei kiitos. Menikö mulla aikaa? Ai 40 sekuntia. Nyt mun meni osa-aikaa tähän. Mutta siinä on niin kuin paikallisesti ja valtakunnan tasolla eroja, ja meidän täytyy löytää se yhteinen säveli ja se viesti ylhäältä alaspäin, jotta me voidaan joukkueena jatkossa mennä eteenpäin ja hakea vaikka se pääministerin paikka, niin kyllä ne rupeaa sitten nopeammin tulemaan. Niin, kuntavaalitulos oli kokonaisuutena huono, todella huono, katastrofaalinen ja heijastaa sitä yleistä uskottavuuskriisiä, joka puolueella tällä hetkellä on. Vähän viitaten siihen, mitä edellinen puhuja sanoi, on vaikea torilla sanoa, että äänestä meitä, niin saat tiukempaa maahanmuuttopolitiikkaa. Jos äänesti ja edellisen 2 vuoden aikana lähinnä kuullut puolueelta sitä, että maahanmuutto on nyt hallinnassa hyvin tai se, että se ei ole kovin mielenkiintoinen kysymys. Meillä on puhuttu paljon siitä, että meidän äänestäjäkuntaamme vuotaisi demareihin. Jos meidän äänestäjäkuntaamme vuotaisi merkittävässä määrin demareihin, niin demarit menestyisivät vaaleissa paljon paremmin kuin ne menestyvät. Et kyllä todellinen ongelma on se, että meidän potentiaalinen äänestäjäkuntamme jättää äänestämättä. He kaipaavat vaihtoehtoa, mutta he eivät ole tällä hetkellä aivan varmoja siitä, olemmeko me se vaihtoehto, jota he kaipaavat. Meillä on kaikki mahdollisuudet muuttua uudelleen siksi vaihtoehdoksi. Vaikka vaalitulos oli kokonaisuutena huono, niin tarkempi silmäily osoittaa sen, että se ei ollut kaikkialla huono. Yleisesti ottaen ne ehdokkaat, joilla oli voimakas profiili jonkin perussuomalaisten äänestäjille keskeisen teeman tiimoilta, menestyivät näissä vaaleissa aivan yhtä hyvin kuin edellisissä kunnallisvaaleissa tai jopa paremmin kuin edellisissä kunnallisvaaleissa. Ehkä musta se ilmiö on pikemminkin se, että ilmat lähti pois perussuomalaisten vaalituloksesta tällä kertaa. Meillä on nyt varmaan se kova ydin äänestäjäkunnassa, joka äänestää meitä, mutta jos me halutaan laajentaa kannatusta, niin tarvitaan erittäin paljon työtä uskottavuuden kohentamiseksi. Joo, kyllä mäkin näen sen, että valtakunnan politiikalla oli ihan selkeä vaikutus ja sen tietää varmasti jokainen teistä kuntavaaliehdokkaina itsekin olleet, että niitä kysymyksiä sitten siellä kentällä ja teltalla tuli. Ja me tehtiin tosiaan, mä otan Espoon esimerkiksi, meillähän oli kuitenkin sitten 1% enemmän kuin se keskimääräinen, mitä valtakunnassa oli se taso. Mutta ei sillä hurraamaan sitten päästy. Ja sitten valtuustotalolla siellä Espoossa sitten näitä pohdittiin porukalla ja näin. Ja etukäteenhän meillä oli sellaisena jännitysmomenttina siinä, että miten meidän ministeri Soinin, koska hänhän siellä on meillä veturina. Että, ja se tuli tosiaan, niin kuin vähän arvioitikin, että jos se tippuu 2000, niin silloin se taas, meillä oli kuitenkin vastapainoksi kansanedustajia 4. Ja että sillä saatiin sitä vähän kompensoitua, mutta ei riittävästi. Ja menetettiin muutama paikka sitten. Mutta näitä asioita, mitä siellä ihmiset kertoo omasta kokemuksestaan, oli sairaanhoitaja. Niin he sanoivat, että he pystyvät sanomaan, että häntä ei äänestänyt työpaikaltakaan yksikään. Vaikka aikaisemmin on ollut tilanne, että perussuomalaisten kannatus oli kuitenkin tälläkin tasolla. Ja se näkyy myös, niin kuin Arja Juvonen kertoi meillä kansanedustaja, että hänellä kans niin kuin tippu hieman ja tässä niin kuin näkee se valtakunnan politiikan vaikutuksen kuntavaaleihin. Ja sitten toisaalta nämä mielikuvat. Meillä eräs kuntavaaliehdokas kertoi sille, että silloin just ihan kuntavaaliviikolla tosiaan tämä Helsingin Sanomien 3-sivuinen lokaamiskampanja, missä kerrottiin erilaisista rötöksistä, rikoksista ja tämmöistä, niin se oli antoi erittäin negatiivista mielikuvaa puolueesta. Ja siitähän on tehty tosiaan tutkimuskin sitä, että mitkä seikat vaikuttaa äänestäjän valintaan. Ja yksi merkittävä tekijä on se, että minkälainen mielikuva siitä puolueesta on. Ja siihen liittyen niin meillä oli yksi espoolainen kuntavaaliehdokas, joka pisti lehtimainoksen sloganilla Fiksu Persu. Ei tullut valituksi.
Hän on oikeasti fiksu. Tunnen hänet. Mä näkisin tosiaankin sitä, että sen takia se on äärimmäisen tärkeää, että mitä me tehdään siellä eduskunnassa. Eli meidän eduskuntaryhmän työ ja ne valinnat, niin ne on todella tärkeitä ja vaikuttaa koko siihen meidän ympäri maata kentän toimintaan ja heidän toimintamahdollisuuksiin. No niin, tämä kuntavaalien takaisku on tietenkin meille merkittävä ja tunnustettava, että tämmöinen tapahtui. Meillä on analysoitava tarkkaan itse Puolan hallitus, kuten varmaan jokainen tahollaan, niin on tätä jo paljon miettinyt sen jälkeen. Otan nyt kolme kohtaa, ettei tule liian pitkä jaaritus. Kuntavaaleissa nimenomaan ehdokasasettelu on aivan keskeinen. Meillä ei ollut yhtä paljon ehdokkaita kuin viime vaaleissa. Ja toisekseen niiden ehdokkaiden joukossa, kuten tässä kävikin jo ilmi, niin oli sitten Seulan läpi päässyt sellaisia, jotka aiheutti paljon mainehaittaa puolueen kampanjalle. Siellä oli rikollisia, joita sitten päästiin riepottelemaan ja leimaamaan meitä kaikkia, joka taas entisestään sitten huonosi meidän mielikuvaamme, joka on puolueen suuri ongelma. Sitten toinen, mikä näkyi selvästi läpi maan, missä oli riidelty omien kanssa. Siellä energia oli selvästi mennyt väärin asioihin ja kuntavaaleissa tuli takapakki. Tämä on se, missä meidän pitää päästä eteenpäin. Pitää päästä ylitse näistä niin kuin sisäisistä omia voimia kuluttavista, turhanpäiväisistä naisteluista ja keskittyä siihen oman kansanliikkeen viemiseen Suomen suurimmaksi. Sitten kolmas on se ehkä hankalin tunnustaa, mutta joka täytyy kuitenkin ottaa esiin, että kyllä tämä hallitustyö, mitä me olemme tehneet, niin on osittain verottanut varmasti meidän kannatusta. Osittain siksi, että ajat ovat olleet vaikeat taloudellisesti. Meillä on ollut myös maahanmuuttokriisi, jota oli mahdoton ikään kuin ennaltaehkäistä, mutta siihen on kyllä tehokkaasti reagoitu. Mutta myös meidän on katsottava peiliin, että meidän olisi pystyttävä vielä toimimaan paremmin hallituspuolueena. Meidän on oltava entistä terävämpiä, meillä on oltava entistäkin tarkempia siinä, että ne sovitut asiat, mitä hallitusohjelmassa on, ja siellä on paljon hyviä asioita, ja ne sovitut asiat, mitkä esimerkiksi turvapaikkapoliittisessa toimenpideohjelmassa on, niin ne täytyy viedä läpi. Meidän täytyy olla hyvin päättäväisiä siinä, niin kuin oltiin esimerkiksi tämän kielikokeilun läpiviemisen kanssa juuri nyt vastikään. Ja kun me tämä tehdään, niin kyllä meidän uskottavuus tulee kohenemaan. Niin teidän mikrofonit on päällä, anteeksi koko ajan. Niin, kun me tämä tehdään, niin silloin meidän uskottavuus tulee säilymään, paranemaan, kasvamaan ja me tullaan pärjäämään. On tärkeää todella, että me pidetään näitä meidän profiiliasioita esillä, mutta jos katsotaan nyt näitä kuntavaaleja nimenomaan, niin vihreät ei voittanut sillä niitä vaaleja, että ne entistä kovemmin vaan puhuu ilmastonmuutoksesta, entistä lujemmin, entistä enemmän tako vaan yhtä rautaa, vaan ne laajensi sitä heidän niin kuin repertuariansa nimenomaan koulutuspolitiikkaa, mitä tässä vierestä uiskattiin ja sai paljon kaapattua todennäköisesti kokoomuksen äänestäjiä sillä, että olivat uskottavia myös koulutuspolitiikassa. Ja meidän on oltava uskottavia niissä meidän profiilikysymyksissä kyllä, mutta meillä on oltava vastauksia kaikkeen. Meillä pitää olla laaja kärki niin kuntavaaleissa kuin muissakin. Kiitos Sampo, kiitos vastaajat. Ja sitten mennään takaisin puolueen kehittämisen asioihin. Eli Jussi Halla-aho tuossa viittasikin jo, että toimintaa tulee kehittää ja päätöksentekoa tulee hajauttaa. Leena puhuu paljon johtajuudesta ja Jussi mainitsi kuilusta ja uskottavuuskriisistä. Sampo mainitsi tässä kuntavaalien ehdokasasettelun, josta itse nappaan sen verran kiinni, että edelleen meillä on hurjan paljon miehiä. Me haluaisimme kenties naisia ja nuoria. Eikö näin? Nyt tulee monta kysymystä. Kirjatkaa ehkä avainsanoja ylös. Miten ja mihin suuntaan lähtisit kehittämään puoluetta? Ja miksi? Ja perussuomalaisista sanotaan, että me olemme äijäpuolue. Olemmeko me? Miten säilytät, nostatat puolueen kannatusta ja jäsenmäärää, kun tulet? Kun joku teistä ehkä, meillähän on kaksi muuta myös ehdokasta, tulee valituksi meidän puolueemme johtohahmoksi. Ja näetkö tärkeänä, että puolueeseen liittyisi enemmän naisia ja nuoria myös?
kertaako kysymyksiä vai saitteko ylös? Miten ja mihin suuntaan lähtisit kehittämään? Miksi juuri siihen suuntaan? Perussuomalaisten puolueen maine äijypuolueena, onko se totta? Tällä hetkellä se näyttäisi olevan. Miten säilytät ja nostat puolueen kannatusta ja jäsenmäärää? Eli tässä tuli nyt paljon semmoista negatiivista sävyä, niin nyt me lähdemme katsomaan tulevaisuuteen. Miten me saamme perussuomalaisten kannatuksen nousuun, kun me saamme sen? Lähtökohta on se, kun me saamme sen nousuun. Ja olisiko aloitusvuoro tällä kertaa Veeralla, tämän jälkeen Leena, sitten Sampo ja Jussi? No kyllähän se, mä niin kuin tuossa aikaisemmin jo viittasin vähän siihen maineeseen ja kaikkeen semmoista, että mun mielestä meidän pitää keskittyä siihen ja se lähtee sitten niin kuin vaaleissa todellakin siitä, että tarkastetaan sitä, että ei pääse tulemaan semmoisia, mitkä sitten on siellä otsikoissa usein ne erilaisine vakavine rikoksineen ja näin, että ei turhasta oteta kiinni sitten. Mä tiedän, että meillä Espoossakin oli esimerkiksi hyvinkin vakavan rikostaustan omaava henkilö ehdokkaana, ja vaikka meillähän ei ole sitä, että, niinku, että ei se tausta niinku tuomitse ihmistä loppuelämäkseen johonkin, mutta kuitenkin, että jos on vielä ehdonalainen päällä, niin kyllä se nyt aika selkeä syy on, että minkä takia ei voida ottaa kyllä sitten ehdokkaaksi. Mutta sitten taas toisaalta tähän liittyen, niin kyllä mä ihmettelen sitä, että mulla on tullut vastaavasti ihmisiä, millä ei ole minkäänlaista niin kuin huonoa taustaa takana. Että eilen tuli viimeksi juttelemaan semmoinen nuori yrittäjämies hän oli useamman kerran, oli ollut Ilmajoella ääniharava kaikista puolueista, ottaen huomioon, niin ei ollut kuulemma otettu puolueen jäseneksikään. Että lähinnä kyllä sitä, että kyllä meidän pitää ottaa niitä esimerkillisiä hyviä ihmisiä sinne jäseneksi ja ehdokkaaksi. Tasa-arvoa ilman muuta, onko äijäpuolue? Mä uskon, että varsinkin naiset meistä tietää ja miettii, tuntee tuttavia, tietää ihmisiä, että jos on valinta siinä, että on pätevä, kokenut nainen ja sitten mies, ja nyt en puhu nyt todellakaan mistään meistä, älkää ajatella mielikuvissa ne mitään, vaan ihan hypoteettinen esimerkki. Ja mies, jolla ei ole minkäänlaisia kykyjä esimerkiksi johtajatehtävissä, niin kyllä se vaan niin menee, että tavan mukaan se mies sieltä valitaan ohi sen pätevän kokeneen naisen. Että tämä ei ole pelkästään perussuomalaisissa ja perussuomalaisessa puolueessa, vaan se on kyllä ihan yleisestikin yhteiskunnassa yhä edelleen. Vaikka me Suomi ollaan kaiken kaikkiaan hyvä esimerkki. Ja jos katsotaan niin kuin meidän hallitusta tällä hetkellä, kuinka paljon siellä on miehiä, kuinka paljon siellä on naisia? Onko 12-4 vai mikä oli luvut? Pystyykö ministeri kertomaan? Mutta se, niin kuin, se heijastuu ihan joka paikassa. Todellakin haluaisin niitä naisia. Naisia kyllä kaivataan äänestäjänä. Jokaiselle perussuomalaiselle, minullekin kelpaa naisten äänet. Mutta meidän pitää tosiaankin antaa sitä vastuuta ja jakaa sitä vastuuta erilaisissa tehtävissä. Että naiset ei saa olla vaan pelkkä kiintiö jossain, vaan oikeasti sitä tulee osaamista, sovittelevuutta ja erilaisia ratkaisuja, että me ollaan monissa asioissa. Se on sama, itse kun olen ollut siellä kansainvälisessä siviilikriisinhallintatehtävissä, niin naisilla on äärimmäisen tärkeä rooli yhteiskuntien jälleenrakentamisesta. Ja se voisi myös ajatella sille, että tässä olisi perussuomalaisen puolueen jälleenrakentamisessa. Että pidetään, me ollaan nyt tällä hetkelläkin vielä eduskunnassa toisiksi suurin puolue, nippa nappa. Niin ei meidän tarvitse tätä muuta kuin nostaa takaisin se luottamus. Kiitos. Varmaan ensimmäinen tehtävä, koska meillä on nyt hyvin monenlaista näkemystä, niin on palauttaa se muistikuva, mikä on perussuomalaisten ohjelmat. Eli meillä on tämä maahanmuuttokriittisyys, EU-ohjelmat, meidän monet hyvät asiat sote-uudistuksessa, ettei me unohda pientä ihmistä. Eli me otetaan nyt se yhtenäinen linja, ja se viesti pitää olla myös yhtenäinen. Ei voi olla niin, että ihmiset ei oikein tiedä, mihin me ollaan menossa. Meillä pitää olla lyhyen ja pitkän aikavälin suunnitelmia. Nyt lyhyen aikavälin suunnitella, miten viemme meidän nykyiset
asiat ja ohjelmat läpi nyt hallituksessa ja sitten pitkällä aikavälillä, mitä tulevia linjauksia ja tavoitteita meillä tulevaisuuteen on. Ja jos mietin, että miten me saadaan myös naisia ja nuoria kiinnostumaan tästä meidän politiikasta, niin kyllä se on ne aiheet myös, mitkä ratkaisee. Eli meillä pitää olla myös sellaisia aiheita, joita nuoria ja naisia kiinnostaa. Nuoria ja naisia kiinnostaa samat aiheet, mitä äsken totesin, maahanmuutto, EU-kriittisyys, mutta heitä kiinnostaa myös se, että mitä me olemme mieltä koulutuspolitiikasta, mahdollisesta tulevaisuuden perhevapaa-uudistuksesta. Meillä tällä hetkellä sitä ei ole, ei meillä ole oikein tiettyä linjaa, mitä mieltä me näistä asioista olemme. Ja kyllä se politiikan sisältö herättää ihmisiä keskustelemaan. Myös esimerkiksi meillä pitäisi olla selkeä linja meidän ympäristön tulevaisuudesta. Me ei ole kauheasti siihen keskitytty. Meillä pitää olla tällaisia ratkaisuja, mistä nuoret on kiinnostunut ja naiset. Koska ei se sillä tavalla tule pelkästään, että minä nyt vaikka naisena tässä koko aika olisin esillä, vaan ihmisen varmaan kiinnostaa, mitä sanottavaa minulla niinkään on, eikä pelkästään se sukupuoli. Olen sitä mieltä, että en itsekään haluaisi olla mikään kiintiönainen, mutta joskus tietysti toivoisi, erityisesti tässä kampanjan aikana on esittänyt mediaan sellaista viestiä, että muistakaa nyt, ei minua tarvitse minkään ohjelmiin kutsua, jos ei halua, mutta muistakaa nyt, että meillä on useampi kuin kaksi ehdokasta. Ylellä usein sanotaan, että kumpi valitaan, Sampo vai Halla-aho, ja sitten minua niin kuin vähän naurattaa, että meitä on neljä muutakin, että voisi se nyt edes todeta, että no ne muut. Mutta se siitä. Ja vielä sanoisin siitä johtajuudesta, että johtajan paikka vaihtelee, niin kuin joukkuessa aina. Johtaja ottaa aina vastuun, mutta hänen paikkansa vaihtelee niin, että on joko rinnalla tukemassa toista, siellä takana, hei sä pärjäät, me pärjätään. Ja sitten kun on semmoinen sekaannuksen tila tai tiedottamisen tila, johtaja astuu framille ja kertoo, hei kaverit, tapahtui näin ja näin, mä otan vastuun, tässä on seuraava pläni, ei hätää. Eli rauhoittaa myös ne joukot. Ja se on myös yksi johtajan tehtävä, eli johtajan paikka vaihtelee. No niin, miten ja mihin suuntaan uudistus puoluetta oli alkuperäinen kysymys. Vastaan ensin mihin suuntaan. Ainoa tiehän on eteenpäin ja meidän on katsottava sinne tulevaisuuteen, koska näitä menneitä menestyksiä, mitä meillä on ollut, me emme pysty sellaisenaan toistamaan. Vaan meidän pitää löytää uutta. Meidän pitää pystyä antaa uskottavat ja ymmärrettävät vastaukset tulevaisuuden ongelmiin, joita tulee politiikassa riittää, niin kuin niitä on ollut tähänkin saakka. Meillä on valtavia kysymyksiä auki ihan lähiaikoina. Esimerkiksi ensi vaalikaudella todennäköisesti sosiaaliturvan uudistus tulee samaa luokkaa kuin nyt on tämä sote-uudistus ollut. Meillä on verotuksen kysymyksiä, meillä on turvallisuuden, maahanmuuton, EU-kysymyksiä, jotka on aivan valtavia mittaluokalta. Perussuomalaiset täytyy olla se puolue, jolla on vastaukset, jonka suomalainen ymmärtää. Ja ne vastaukset pitää olla ihmislähtöisiä. Ne täytyy lähteä siitä johtoajatuksesta, että me puolustamme tavallisen suomalaisen hyvää elämää. Ja miten me löydetään ne vastaukset, se tapahtuu sillä lailla, että me teemme ne yhdessä. Kenttä, kenttä, kenttä. Meidän pitää kiertää sekä johdon että edustajien kaikkien paljon ympäri maata kuunnella yhtä lailla maakunnissa kuin täällä pääkaupunkiseudulla. Meidän omien jäsenten ajatuksia siitä, että miten tätä viedään eteenpäin tätä puoluetta. Olen myös luvannut laittaa tämmöisen sähköisen työkalun käyttöön puheenjohtajana, jos sellaiseksi tulee, jossa pääsee sitten jäsenistö suurin joukkoin vastaamaan erilaisten vaikka kyselyiden kautta siihen, mihin suuntaan puoluetta pitäisi viedä. Mutta vaan sitä kautta, että jokainen meidän jäsen on osallistunut ja jokainen meidän jäsen tuntee meidän niin tavoitteet ja osaa ne kertoa yksinkertaisella tavalla meidän äänestäjille, niin me päästään eteenpäin kohti sitä unelmaa suurimmasta puolueesta. Ja tästä päästään taas tähän naiskysymykseen. Se on ihan päivänselvää, että meistä ei tule suurinta puoluetta, ellei me pystytä saamaan enemmän naisäänestäjiä. Meillä oli parhaimmillaan neljäsosa Suomen miehistä äänestäjäkunnassa eri gallupeissa. Neljäsosa, se on kova luku, mutta meillä oli vain 10 Suomen naisista. Ilman naisia unelma ei toteudu. Minä unelmoin naisista, kyllä, pitää paikkansa. Ja meidän täytyy saada lisää nais sekä ehdokkaita, että jäseniä, että äänestäjiä. Sitä kautta meillä löydetään tie sinne suurimmaksi puolueeksi. Ja tässä meidän täytyy tehdä ihan määrätietoista työtä muun muassa meidän imagomme, niiden mielikuvien kanssa, mitä tämä puolue herättää. Että yhä suurempi joukko naisia uskaltaa lähteä mukaan. Mekin ollaan uskallettu tehdä. Te olette rohkeat. Kiitos. Ensimmäinen kysymys oli, että miksi ja mihin suuntaan kehittäisin puoluetta. Palaan siihen, mitä äskeisessä vastauksessani sanoin. Puolueen pitää ajaa niitä asioita, jotka ovat meidän äänestäjillemme
tärkeitä. Pitää katsoa, kuka meitä äänestää. Perussuomalaisten julkisissa ulostuloissa vähäosaiset, työttömät, eläkeläiset saavat erittäin paljon huomiota. Ja on tietenkin aiheellista pitää näitä ihmisryhmiä esillä, mutta karu tosiasia on se, että meidän kannatuksemme työttömien ja eläkeläisten keskuudessa on aivan olematon, eikä se ole kehittynyt miksikään. Meitä äänestää keskiluokkainen ihminen, nettoveronmaksaja, joka tulee kyllä itse toimeen, mutta jota ärsyttää katsella, mitä hänen maksamillaan verorahoilla tehdään. Tämä on meidän stereotyyppinen äänestäjämme. Olemmeko me äijäpuolue? Kyllä. En kuitenkaan usko, että tämä johtuu siitä, että me tekisimme varsinaisesti asioita väärin, vaan siitä, että niillä arvoilla ja teemoilla, joita perussuomalaiset ajavat, on keskimääräistä enemmän kannatusta miesten keskuudessa. Aivan samalla tavalla naiset ovat yliedustettuna vihreiden ja sosiaalidemokraattien äänestäjäkunnassa. En tiedä, pidetäänkö tätä ongelmana näissä puolueissa, mutta ne teemat, joita vihreät ja demarit ajavat, vetoavat keskimääräistä enemmän naisiin ja keskimääräistä vähemmän miehiin. En oikein näe, että tämä nyt olisi varsinainen ongelma itsessään, johon pitää puuttua. Tietenkin on kiva, mitä enemmän on naisia, olen täysin samaa mieltä. Nuorten parissa meillä ei ole ongelmaa. Me olemme yksi suosituimmista puolueista nuorten parissa. Meillä on erittäin hyvä nuorisojärjestö ja nuorisotoiminta. Tietenkin voimme vedota naisiin muuttamalla omia linjauksiamme, ottamalla agendallemme asioita, jotka vetoavat enemmän naisiin, mutta sitten me olemme hiukan erilainen puolue kuin me olemme tällä hetkellä, ja mä näkisin kuitenkin, että meillä on se oma ekologinen lokeromme, jossa meidän kannattaa pysyä, jossa meidän kannattaa olla mahdollisimman hyviä, koska siinä ekologisessa lokerossa ei ole tunkua. Jos me ryhdymme vasemmistopopulistiseksi yleispuolueeksi, joka jakaa kaikille hyvää, niin se tontti on erittäin kilpailtu. Mä en lähtisi sinne edes siinä toivossa, että saisimme uusia äänestäjiä sieltä. Kiitos. Erinomaisia vastauksia, eikä vain mitä mieltä yleisö on. Kyllä täällä tuli hyvin, hyvin kattavasti. Ja usko on kova. Usko on kova meillä. No sitten mennään seuraaviin vaaleihin. Nyt on katsottu taaksepäin kuntavaaleita, vaaleja, katsotaan eteenpäin eduskuntavaaleja. Miten viet meidät vaalivoittoon? Koska sitähän me lähdemme tavoittelemaan, että me voitamme eduskuntavaaleissakin. Mainitsen muutamia mahdollisia keinoja. Ja kun pärjäämme johdallasi hyvin ja olet saanut puolueen kannatuksen nousuun, oletko valmis pääministeriksi? Mennään nyt ihan lineaarisessa järjestyksessä. Sampo aloittaa, Leena, Veera ja Jussi Halla-aho. Olkaa hyvä. Kiitos, hetkinen. Vai saan kysymykset ylös. Mitä tarvitaan voittoon 19 vaaleissa? No kyllä me on voitettu ennenkin. Me on voitettu ennenkin vaaleja. Me tiedetään periaatteessa, mitä tarvitaan. Meidän pitää olla selkeä sanoma, meidän pitää erottua muista puolueista ja meidän pitää sanoa se uskottavasti ja niin, että kuuluu. Tässä me ollaan oltu hyviä ennestään. Me osataan ja meidän täytyy pystyä tuomaan nimenomaan ne teemat vaalien keskustelun keskiöön, mitkä on meille tärkeitä. Juuri EU, maahanmuutto, tämmöiset profiilikysymykset, mitkä erottaa meidät muista. Ja sitten antaa ne meidän omat vastaukset myös muihin kysymyksiin, uskottavat vastaukset. Sitä kautta me on voitettu ennestä kautta, me voitetaan vastakin. Ja kuten sanoin edellisessä vastauksessa, meidän jokaisen jäsenen pitää osata kertoa meidän äänestäjille kaikkialla Suomessa ne meidän perusratkaisut suuriin kysymyksiin. Sitä kautta me pärjätään. Sitä kautta meitä ei niin ulkoinen media pysty solvaamaan mihinkään maankoloa, tai meitä ei niin kukaan kilpailija pysty syrjäyttämään, jos meillä on se oma usko tekemiseen ja me itse saamme sen suoran kontaktin meidän äänestäjiin. Se on se meidän tapa pärjätä. Pääministeriksi, totta kai seuraava puheenjohtajan täytyy olla valmis pääministeriksi, ja nykyisenä puheenjohtajan jo on mahdollisuus ottaa vastaan pääministerin sijaisen tehtävä sitten, ja näin tietysti teen sitten, jos tulee valituksi. Joo, niin
Ensinnäkin meidän täytyy tietysti tehdä saman tien sitä työtä, että se ei ala siitä, että me ruvetaan miettimään seuraavaa eduskuntavaaliohjelmaa, vaan meillä on nyt vielä 2 vuotta aikaa, oltiin nyt missä asennossa tahansa hallituksessa tai oppositiossa, niin todella tehdä luotettavaa ja semmoista politiikkaa, että meillä on sanat ja teot synkkaa yhteen, koska niin kuin täällä jossakin vaiheessa joku totesi, niin kansalaiset ei ole tyhmiä. Eli niin kun meidän pitää olla sillä lailla avoimia ja vilpittömiä ja kertoa rehellisesti, missä mennään, miksi näin tehdään ja tämä 2 vuotta mennä sillä. Meillä on tosi hyviä vaaliohjelmia nimenomaan maahanmuutossa ja EU-kriittisyydessä, mutta myös se, mikä meiltä on tuntunut vähän viime aikoina unohtuneen, on nimenomaan nämä pieni- ja keskitulosten jaksaminen. Ja monissakaan keskusteluissa niin keskituloisia ei oikeastaan tuoda ollenkaan keskusteluun. Se on se tavallinen perhe, joka maksaa asuntolainaa, autolainaa, käy töissä. Mutta kuitenkin heistä tuntuu, että kukaan ei koskaan mieti, että miten he voisivat paremmin. Ja on totta kai niin, että keskustellaan siitä, kuinka rikkaita voitaisiin verottaa enemmän tai kuinka pienituloiset pärjäisivät paremmin. Ne on tärkeitä keskustelunaiheita, mutta kuitenkin se suuri joukko, joka täällä meitä kannattelee, niin he kokevat välillä olevansa unohduksissa. Joten se olisi yksi tärkeä ryhmä, josta meidän pitäisi oikeasti alkaa keskustelemaan, mikä on kokonaisrasitus keskituloiselle ihmiselle, että he myös jaksavat jatkossa tässä yhteiskunnassa olla ja pärjätä. Ja toi viestin sanoma, se täytyy olla kaikille sama, mutta se ei voi olla sama, jos me ollaan jotenkin epärehellisen olosia, että me puhutaan toista ja tehdään toista. Eli tässä me ollaan epäonnistuttu ja mä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että mulla on ollut itselläkin vaikeuksia välillä tuolla torilla selittää, että miksi näin, koska en välttämättä itsekään tiedä. Ja se pitää olla kansanedustajille selvä, puoluetoimistolle selvä, kentälle selvä, piireille selvä ja samaan aikaan se viesti. Ei niin, että niitä luetaan lehdestä. Ja medialle me ei oikeastaan voida mitään muuta kuin tehdään tiiviisti omaa työtä, ei anneta niille turhia työkaluja. Kerron loppukevennykseksi oikeastaan se, miten media keksii vaikka mitä. Mulla on Romaniasta 2 rescue-koiraa. Niin meillä oli kerran juttu, missä oli minä ja mun koira, ja siinä pohdittiin ihan oikeasti vakavasti sitä, että miksi minä vastustan maahanmuuttoa, kun minulla on 2 pakolaiskoiraa. Ja tämä oli niin kuin lehden juttu. Et ei kenestäkään muusta politiikasta tehdä tätä, mutta toisaalta mä sanoin mun koiralle, että susta on tullut nyt julkis. Mitä tuohon osaisi vastata? Joo, tosiaan tietysti ajatellaan sitä, että ollaanko hallituksessa vai ei. Silloin, jos ollaan hallituksessa, niin silloin pitää meidän tosiaan meidän ministerien varmistaa se, että nämä meidän tärkeät kysymykset todellakin viedään läpi. Ja tarkoittaa sitä, että kansanedustajan ehdotukset, jotka voit muussa tapoin tehdä lakialoitteena, niin ne menee ministerien valmistelussa jo läpi. Ja mä olen vahvasti sitä mieltä, että meidän perussuomalaisen kannatus kuitenkin tulee sieltä kenttätasolta, kuntapoliittisilta tasoilta. Sen takia tämä yhteys valtakunnan politiikkaa ja kuntapolitiikkaa on myös muissa kysymyksissä kuin maahanmuuttopoliittisissa kysymyksissä kyllä olemassa. Eli niin kuin tiedetään, että tälläkin hetkellä kuntatasolla ei voida vaikuttaa niin hirveästi näihin maahanmuuttopoliittisiin asioihin. Sen tekee sitten kansanedustajat eduskunnassa, kuten tuossa aikaisemmin jo sanoin. Ja se vähän laajentaa, vaikka tässä Halla-aho hyvin kyllä argumentoi sitä, että minkä takia meidän niin kuin, vähän niin kuin enemmän keskityttäisiin näihin maahanmuuttoasioihin, mutta fakta on se, että on paljon asioita, muitakin asioita, jotka koskettaa ihmisten arkielämää. Ne voi liittyä ympäristöasioihin, sisäilma, ongelmia mitä on ja sitten tosiaan näitä erilaisia ympäristöhaittoja, mitä tulee, jos asuu lähellä vaikka jotain louhintapaikkaa ja niin poispäin. Niin kyllä meidän pitää niihin puuttua. Ja mä oon itse perustellut sitä sillä lailla, että kun mä lähdin tuonne Espooseen kuntavaalin ehdokkaaksi silloin 2012, niin mulla oli nämä sitten. Mä lähdin sillä perusteella, mitä ihmiset kertoo ongelmia ja näin. Ja tavallaan olin siellä vihreiden hillopurkilla sillä lailla. Ja sitten monta kertaa sanoinkin vihreille, että täällä nyt persu hoitaa näitä asioita, mitkä periaatteessa niin kuin perinteisellä ajattelutavalla kuuluisi teille. Ja kyllä se on semmoinen, että meillä on niitä muita asioita. Ja vaikka ne maahanmuuttokysymykset, niin ne jokainen toteaa ne, mutta sitten ne äänestää sitä, joka ajaa heidän
on se sitten pienituloinen naisyrittäjä tai yrittäjä tai sitten se eläkeläinen ja tämmöinen, niin kyllä meillä sitä variaatiota pitää ja antaa tilaa erilaisille vaikuttamismahdollisuuksille puolueessa. Joo, mä uhmaan juontajan lukaisia nyt sen verran, että kommentoin äskeistä puhujaa. Minä en ole sanonut, eikä kukaan muukaan tietääkseni ole sanonut, että maahanmuutto olisi ainoa tärkeä kysymys. Mutta se on kuitenkin meille profiilikysymys, käyttääkseni kollega Terhon sanaa. Se on niitä kysymyksiä, joissa me olemme yksin ekologisessa lokerossamme. Tietenkin meillä pitää olla vastauksia myös muihin kysymyksiin. Mitä pitää tehdä? Meillä on kaksi vaikeasti yhteensovitettavaa haastetta tulevien kahden vuoden ajalle. Meidän on ensinnäkin pyrittävä tekemään hallituksessa parhaamme, sikäli kun me jäämme hallitukseen, ja meidän pitää pystyä valmistautumaan uskottavalla tavalla seuraaviin eduskuntavaaleihin, mikä asettaa paineita siihen suuntaan, että pitäisi olla vähän niin kuin oppositiossa, vaikka ollaan hallituksessa. Mitä me voimme tehdä hallituksessa lisätäksemme omaa uskottavuuttamme tuleviin eduskuntavaaleihin? Meillä on hallitusohjelma, meillä on esimerkiksi turvapaikkapoliittinen toimenpideohjelma, jotka sisältävät paljon meille tärkeitä asioita. Hallituskumppanit ovat olleet hyvin haluttomia toteuttamaan näitä ohjelmia, ja perussuomalaiset ovat liian ponnettomasti vaatineet niiden, tai ei ole riittävän ponnekkaasti vaadittu niiden toteuttamista. Kyllä minä ehdottaisin, että ensimmäinen asia, joka meidän pitää hallitusyhteistyön puitteissa tehdä, on se, että me ripustaudumme meille tärkeisiin jo sovittuihin asioihin ja vaadimme nykyistä aggressiivisemmin niiden toteuttamista. Tuleviin vaaleihin meidän pitää määritellä hyvin selkeästi omat agendamme, omat prioriteettimme, mitkä ovat meidän sellaisia punaisia viivoja, joiden yli ei kävellä seuraavissa vaaleissa, mitkä on ne edellytykset, joilla me osallistumme tai olemme osallistumatta hallitusyhteistyön seuraavien vaalien jälkeen. Kyllä olen käytettävissä pääministeriksi. Kiitos. Niin mekin varmaan verran. Mä olen niin vastata siihen. Se on itsestään selvä. Varmaan niin, olet päättänyt siihen. En ole vielä ehdolla. No niin, ja jotta aikataulussa pysytään, niin olen kuullut, että täällä yleisöltäkin on teille tulossa kysymyksiä, niin lähdetään ihan semmoisella lyhyesti, ytimekkäästi, ihan muutamilla sanoilla. Millaisen puheenjohtajan puolue saisi sinusta? Ja aloitetaanko sieltä Jussi, Veera, Leena ja Sampo? Lyhyesti ja ytimekkäästi, minuutin puheenvuoro tiiviisti. Kiitos. Joo. No, minkälainen puheenjohtaja on, se liittyy tietysti siihen, minkälainen ihminen olen. Toisin kuin monet ihmiset politiikassa, mä en erityisesti rakasta oman ääneni kuuntelemista. Mä kuuntelen mieluummin muita ihmisiä. Musta on mukavaa tehdä päätöksiä, informoituja päätöksiä, jotka perustuu siihen, että mä olen kuullut erilaisia näkemyksiä ihmisiltä. Olen lehdistä lukenut, että olen epäsosiaalinen ja kaikkea tällaista, mutta mielestäni tulen tämän puolueen ihmisten kanssa erinomaisesti toimeen. No, tähän voisin jatkaa näin, että tulen omien kanssa toimeen, mutta myöskin sitten muidenkin kanssa ihan hyvin toimeen. Ja uskon kyllä, että Jussistakin varmasti tulisi hyvä puolueen puheenjohtaja, että ei siinä mitään. Itse olen tosiaan, niin kuin, miten nyt sanoisin, Afrikassa sanoin näin, että tapani tulette tuntemaan. Ja olen parhaimmillani äärimmäisen vaikeissa tilanteissa. Olen kykenevä tekemään tarvittaessa nopeita päätöksiä myös erittäin vaikeissa kysymyksissä, mutta toisaalta heti kun on vähänkään enemmän aikaa, niin silloin todellakin harkitseva, kuunteleva, pohdiskelen asioita ennen sitä lopullista päätöstä. Ja tiedän sen, että minulle on ainakin sanottu, että jos sinut valittaisiin perussuomalaisten puheenjohtajaksi, silloin puolueeseen liittyisi aivan uudenlaisiakin ihmisiä, koska kyllä se on vaan siitä, että ihmisillä se perussuomalaisten valitettavan, mun mielestä kuitenkin vääränlainen maine. Meillä on paljon osaamista, kyvykkyyttä, rehellisiä, rehtiä
tavallisia suomalaisia ihmisiä tässä puolueessa, eikä sitä, mitä kuvaa se media on luonut. Mutta kuitenkin se vaan on näin, että sitä kaivataan semmoista johtajuutta, että joka puuttuu jämäkästi niihin ikäviin asioihin, mitä tulee. Se on varmaan totta, että jokainen yritys, yhtiö, joukkue, mikä vaan, jos siinä on johtaja, niin se on hyvin paljon johtajansa näköinen. Ja, mä oon aika suorapuheinen. Ei tarkoita sitä, että mä rymistelen loukkaamassa ihmisiä, mutta mä nostan kissan pöydälle. Mä oon rehellinen, mä kerron se, miten se asia oikeasti on. Ja uskon, että se välittyy kyllä kuulijalle, jos yrittää peitellä jotakin. Sitten pitää sanoa suoraan, että en voi puhua aiheesta tai myöntää, missä on tullut virheitä. Ei ole mitään järkeä ruveta leikkimään mitään muuta, mitä on. Mä oon rohkea ja mä kuitenkin myös kuuntelen muita. Mä toimin pitkään esimiehenä ja muutosjohtajana maistraatissa ja voin sanoa, että jos mikä, niin se opetti kaikista eniten mua elämästä ja siitä, miten töitä tehdään, koska ihmiset on hyvin erilaisia ja siellä tulee hyvinkin yllättäviä tilanteita. Ja opin myös sen, että jos on joku kriisitilanne, niin kannattaa istua hetkeksi miettimään, ei kannata siihen ensimmäiseen häränsilmään mennä härkkimään, kuunnella ihmisiä ja hetken aikaa miettiä, että mitä tässä kannattaa tehdä. Yleensä jos lähtee liian nopeasti sohimaan, niin siitä yleensä ei hyvä seuraa. Ja mä uskon, että kuka tahansa meistä varmasti on ihan hyvä johtaja. Mulle ainakaan henkilökohtaisesti ole mitään ketään vastaan. On usein kysytty, kenen kannalla olen. Olen sen takana, joka tulee valituksi puheenjohtajaksi. Ja toivon tietysti koko kentältä, että sen jälkeen, kun puheenjohtaja on valittu, niin seisomme hänen takanaan ja annamme hänelle mahdollisuuden myös olla johtaja, ettei etukäteen lähdetä miettimään, että ei tuosta varmaan mitään tule. Niin, minkälaisen puheenjohtajan? Se kai tässä on se 1 000 euron kysymys. Ja kuten olen tässä tuonut esiin moneen kertaan, niin haluan uudistaa meidän ohjelmat, eli haluan olla tulevaisuuteen tähtäävä puheenjohtaja. Haluan katsoa sinne lähivuosikymmenille pidemmälle kuin muut puolueet ja sitä kautta tuoda meidät uskottavaksi Suomen muutosvoimaksi. Haluan olla ratkaisukeskeinen. Meidän on erittäin tärkeää pysyä paitsi yhtenäisenä itse, niin kyetä yhteistyöhön myös niiden kanssa, jotka ovat valmiit viemään eteenpäin niitä meille tärkeitä tavoitteita, koska on aika kaukana se hetki, että perussuomalaiset tulee yksinkertainen enemmistö Suomen eduskuntaa, vaikka vielä unelmoin hyvin voimakkaasti siitä, että vielä aika lyhyellä keskipitkällä aikavälillä meistä voi tulla se suurin puolue. Siitä on vielä sentään aika pitkä matka siihen, että me ei tarvita lainkaan yhteistyökumppaneita. Ja meidän täytyy olla myös yhteistyökykyisiä. Tärkeä asia puheenjohtajalle on tässä viimeisen 2 vuoden aikana osoittautunut olevan se, että kentälle pitää varata aikaa, vaikka olisi kuinka tärkeissä muissa tehtävissä ministerinä tai muuten. Soini on itsekin sen tuonut esiin, että tämä sinänsä erittäin tärkeä isänmaalle tehtävä, että hän on ulkoministerinä toiminut ja mennyt ympäri maailmaa, niin on vaikeuttanut toimintaa puheenjohtajan. Puheenjohtajan pitää olla läsnä ja kentän käytettävissä aina. Ja minusta saatte motivoituneen puheenjohtajan. Kuten olen kertonut, minulla on unelma tästä puolueesta, tästä kansanliikkeestä. Meistä tulee Suomen suurin puolue, että me täytämme sen niin kuin historiallisen kohtalomme, minkä näen meillä olevan. Me olemme Suomen muutosvoima, me olemme se ratkaisu niihin ongelmiin, mitkä tätä maata ovat jo pitkään vaivannut ja mihin vanhat puolueet eivät osaa tai uskalla vastata. Kiitos panelisteille ja eiköhän tässä kohti ole panelisteille aplodien paikka. No niin, ja sitten ensimmäisiä yleisökysymyksiä ja kättä ylös, mikäli tarvitsette mikrofonia. Täällä tarvitsetko? No, Sampo, ensimmäisen kerran tästä koululiikunnasta, että miten aiot lisätä koululiikuntaa, koska nykyään kun käy täällä koululla, niin siellä pelataan jotain jalkapalloa tai jotain vastaavaa täällä sisätiloissa. Nuoria ei saa enää ulos ollenkaan. Eli kun mä oon Vantaan Hiihtoseuran toimitsijana ollut ja talkoolaisena, niin se tuki on todella huonoa täällä, koska liikuntavirastostakin on vähennetty 1/2 väkeä. Eli nämä liikuntapaikat on todella huonossa kunnossa. Ja
Ja kun tämä on Etelä-Suomen ilmassa, jos vaihtelee edestakaisin, niin pitäisi se väki pitää siellä töissä. Kiitos. Kysymys on tärkeä. Se on puolueellemme myös ollut aivan niin kuin ydinkysymyksiä, joka löytyy myös meidän ohjelmista. Me haluamme lisätä liikuntaa ja koululiikuntaa. Se on tärkeä paitsi kansanterveydelle, se on tärkeä myös meidän reservin käyttökelpoisuudelle ja kaikin puoli. Myös ihan vaikka ajatellaan tänä päivänä, meillä on jääkiekkoilmikisat menossa, niin meillä ei ole huippu-urheilijoita, jos ei meillä ole myös sitä liikkuvaa nuorisoa ensin ja niin kuin tavallista kansaa. Eli tämä on kyllä hyvin keskeinen. Se on näiden niin kuin toimioikeuksien suhteen myönnettävä, että nimenomaan koululiikunta jäi Sannille tässä, Sanni Grahn-Laasolle tässä, kun tuli kulttuuri- ja urheiluministeriksi, mutta näin muuten pystymme liikuntaa edistämään. Eli totta kai me voi, minä henkilökohtaisesti tulen olemaan monissa merkittävissä rahoituskysymyksissä mukana, missä mietitään esimerkiksi liikuntapaikkojen rahoitusta. Ja tämä tullaan ottamaan huomioon ja nämä meidän puolueen tavoitteet. No niin, kiitos. Ja sieltä on seuraava tuolla. Hei, olen Anneli Transmukirkkonen. Kysymys, kun katson Migrin sivuja, niin sieltä tulee rajan yli turvapaikanhakijoita noin 500 kappaletta kuukaudessa. Ja kesää kohti oletettavasti lisääntyy. Eli se on sellaista 5000-10000 vuodessa. Koska teidän mielestä on syytä ottaa rajatarkastukset käyttöön? Kysymys oli kaikille. Jussilla oli täällä ensimmäisenä käsi ja sen jälkeen Leenalla ja sitten varmaan Sopo Terhä, Leena Merelkaita. Joo, no ensin rajatarkastuksista yleensä. Suomi pelastui 2016 ei omien päätöstensä ja tekojensa ansiosta, vaan siksi, että kaikki maat Balkanin ja Suomen välillä ottivat rajatarkastukset käyttöön, mikä hillitsi vyöryä Välimereltä. Suomen tapauksessa Schengenin soveltamisen keskeyttäminen eli rajatarkastusten käyttöön Ruotsin vastaisella rajalla ei itsessään ratkaise ongelmaa, koska me olemme bussin perä, täältä ei pääse enää pidemmälle. Eli vaikka meillä on rajatarkastus, niin jotain täytyy tehdä ihmiselle, joka tulee siihen rajalle. Se, mitä Suomen pitäisi tehdä, on, että Suomi kategorisesti käännyttäisi ja kieltäytyisi ottamasta turvapaikkahakemuksia vastaan ihmisiltä, jotka tulevat turvallisesta maasta, eli tässä tapauksessa Ruotsista. Useinhan ongelma on se, että jos meille tulee somalialainen henkilö, joka ilmoittaa tulleensa Sergein ladan takakontissa, hän ei tiedä yhtään mitä kautta, on mahdotonta määritellä, mistä tämä henkilö on tullut ja minne hänet pitäisi palauttaa turvapaikkahakemuksen käsittelyä varten. Mutta kun henkilö tulee Haaparannasta Tornioon, me tiedämme aivan tarkkaan, mistä hän tulee. Ja Ruotsi on turvallinen maa, joten ongelma olisi ratkaistavissa näin yksinkertaisella keinolla. Tästä on jonkun verran keskustelua, olisiko tämä tiukkaan ottaen laillista. Tätä harkitaan monissa maissa. Minun mielestäni olisi parempi ottaa riski, panna raja kiinni tältä osin ja sitten tarvittaessa riidellä sitä EU-tuomioistuimessa. Se olisi halvempaa kuin tämä nykyinen meno. Joo, Jussi siinä tyhjentyi pajatson hyvin. Ja, tärkeintä on tosiaan pitkällä tähtäimelläkin saada ne vetovoimatekijät sellaisiksi, että tänne ei houkuttele tulla niin kuin kokeilemaan sitä, että saako omalla joko todellisella tai väritetyllä, keksityllä tarinalla sitten turvapaikan ja sitä kautta sosiaaliset etuudet. Eli siihen pitää keskittyä ehdottomasti. Ja tuosta noista luvuista, mitä sanoit, niin koska aikoina olen itse tehnyt tuota turvapaikkatutkintaakin ennen sinne maastakarkotustutkintaryhmään siirtymistä ja niiden esitysten tekemistä, niin se oli aina noin tuommoinen 3000-4000 henkilöä vuodessa, mitä tuli. Että se on, vaan kun me ollaan sitouduttu näihin kansainvälisiin sitoumuksiin, niin niitä väistämättä, ne, aina jos joku hakee sitä turvapaikkaa, niin sehän pitää tutkia. Mutta meillä on olemassa, jo tuolloin oli käytössä se, että semmoiset ilmeisen perusteettomat niin nopeammin tutkittiin. Ja sitten taas toisaalta nämä henkilöt, jotka sai kielteisen päätöksen ja maasta poistamisvaiheessa sitten anoivat uudelleen turvapaikkaa, niin nämäkin pystyttiin hyvin, hyvin nopeassa tahdissa sitten niin sanotusti uudelleen, tai mitään niiden sanotusti, vaan uudelleen tutkittiin ja sitä kautta sitten pois. Että,
että mutta varsinaisesti näissä, niin kuin tuossa sanoin, Jussi tyhjenti pajatsoa siinä, että siinä on ehkä ne olennaisimmat, ja itse painottaisin tätä, että sitten muussa politiikassa tehdään niin, että nämä vetovoimatekijät, johon kuuluu sosiaaliset etuudet ja asunnot ja kaikki tämmöiset näin, niin ne pitää saada semmoiset, ne ei houkuttele. Kokeilen, jos tulee. No niin, toimii se, että paitsi mulla on niin kantava ääni koulussakin, joskus sanoisin, että mulle ei tarvii mikrofonia antaakaan, kun no, tämä riittää, kiitos vielä, niin, koska mulla on niin kantava ääni. Mutta tuohon kysymykseen, niin mä olen ollut alun perin silloin sitä mieltä, kun tämä alkoi 2015 syksyllä, että tämä on aivan järjetöntä, että me otetaan Ruotsista turvallisesta maasta ihmisiä tänne. Ja se oli aika järjestelmällistä ihmisten siirtoa Ruotsin puolelta Suomeen. Meillä puhutaan kansainvälisistä sopimuksista, mutta toisaalta Euroopan maat soveltaa niitä, kuka soveltaa. Eli tietyllä tavalla sopimusoikeudessahan on näin, että sopimus voidaan katsoa jopa rauenneeksi silloin, kun osa tai jopa kaikki eivät noudata sitä. Eli jotenkin tuntuu, että EU:ssa sopimuksiin vetoaa aina se, kenelle se tuntuu mieluisimmalta. Presidentti Niinistö otti jo silloin uuden vuoden puheessaan keskustelu myös sen, että näitä sopimuksia voisi katsoa uudestaan. Hän on sanonut siitä, että on aivan järjetöntä, että ihminen voi tulla rajalle turvallisesta maasta ja vain todeta asylum. Hän ei ole siinä pidemmälle mennyt, mutta sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän täytyy ratkaista tämä ja todeta, että sinä tulet Ruotsista tai Venäjältä, tämä on turvallinen maa, ei ole mitään syytä, että sinä siirryt tänne eteenpäin. Ja tämä on nyt johtanut sitten siihen, että meillä on näitä laittomia maassaolijoita, jotka eivät suostu lähtemään. He leiriytyy tuonne Helsingin keskustaan, puhuvat siitä, että heillä on mielenosoitus. Ei mielenosoitus ole enää sitä, että viikokausia siellä leiriytyy. En oikein ymmärrä sitä, että siihen ei ole puututtu. Siitä tulee järjettömän paljon meille palautetta. Itsekin mietin, että pitäisikö minun kesällä, kun meillä on pitkiä päiviä eduskunnassa, niin laittaa teltta keskustaan. Ja jos minulta kysytään, niin miksi minä siinä olen, niin minulla on eri päivänä eri mielenosoitus. Minulla on oikeus ilmaista mieltä. Tämä nyt oli vähän karikoitu ja tämmöinen raflaava esimerkki, mutta kyllä meillä tarvitsisi vähän rotia olla. Me puhutaan tästä jatkuvasti lehdissä. Presidentti puhuu tästä hyvin, hän joutuu hyvin sovinaisesti ja hyvin rauhanomaisesti puhumaan, mutta kyllä se viesti sieltä takaa on selvää, että kyllä tämä asia pitää ratkaista, koska seuraavaksi, jos tulee kesällä uusi maahanmuuttovyöry, kuten 2015, niin meillä on taas niinku samat keinot käytössä. Meillä on sanottu, että me voimme toimia ja diipadaapa, mutta minä en tiedä vielä itsekään, ei minullakaan eduskuntaryhmän jäsenenä ole kerrottu, että mikä se sitten on, mitä me teemme. En tiedä. Niin, meillä on todella yhteinen varmasti huoli tästä asiasta ja koko puolueen ykkösasioita saada tämä kuntoon. Kuten tässä edelliset puhujat ovat jo todenneet, että pelkät rajatarkastukset ei sinänsä ratkaise ongelmaa, koska turvapaikanhakija voi sanoa sille rajavartijalle nykyisen lainsäädännön mukaan, että hakee häneltä, niin kuin hänelle sanoi sen turvapaikkahakemuksensa ja sen jälkeen hänet on, ja hänen hakemuksensa on käsiteltävä, jos noudattaa meidän säädäntöä. Ja jos tulisi niin paha tilanne kuin mitä meillä oli aikaisemmin, niin hallitsematon tilanne kuin meillä oli aikaisemmin, tekisin samoin kuin tein jo edellisellä kerralla. Minä ehdotin julkisesti, että palautetaan nämä Ruotsista tulevat turvapaikanhakijat Ruotsiin. Tein tämän silloin ryhmän johtajana ja ryhmän puolesta. Meillä oli hyvin selkeä kanta myös eduskuntaryhmässä tästä asiasta. EU-ratkaisut on tietenkin hyvin tärkeitä. Eli meillä on niin kuin ulkorajat nykyään laitettu ensisijaisesti EU-vastuulle. Ja meidän täytyy pyrkiä samankaltaisiin ratkaisuihin koko tämän niin kuin ongelmanratkaisun laajemman ratkaisun suhteen kuin mitä on Turkin kanssa pysty tekemään. Eli että ne hakijat jäävät monelta osin jo sinne EU-rajojen ulkopuolelle, kun estetään esimerkiksi tämä ihmissalakuljettajien bisneksen mielekkyys. Tämä pitäisi pystyä tämä sama tekemään nyt myös keskisellä Välimerellä, mistä edelleen tulee kasvavassa määrin propagandakioita Eurooppaan ja paine siltä osin ikään kuin jatkaa muhimistaan ja kasvamistaan. Meillä on mietittynä vielä senkin varalle, että kun tämä 80-kohtainen turvapaikkapoliittinen toimenpideohjelma on läpivienty, niin siellä on vielä se kohta, että jos tämä niin kuin EU-tasolla toistuu ja pysyy hallitsemattomana tämä tilanne, niin Suomi tekee poikkeuksellisia kansallisia toimenpiteitä, jotta saavutetaan niin kuin hallittu maahanmuuton tila. Ja tämä kirjaus sinne on meidän perussuomalaisten tahdosta laitettu
ja siitä tullaan tarvittaessa pitämään kiinni. Siinä tuli kattavia vastauksia, mutta edelleen jäämme siis odottamaan, mitä tuleman pitää. Ja täällä nyt nousee käsiä joka suunnasta ensimmäinen kysyjä Vantaalta. Ole hyvä. Joo, mä olisin kysynyt sitä, että osahan teistä on aika voimakkaasti profiloitunut, että esimerkiksi eroon EU-sta ja oma valuutta. Niin mä olen siihen mielenkiintoinen, että okei, nehän on tietysti se on meidän seksikäs aihe ja näin, mutta mitä se oikeasti tarkoittaa sen kuluttajan kannalta? Eli jos me erotaan EU-sta ja tulee oma markkaan, niin laskeeko asuntolainan korot? Saanko mä edullisempaa ruokaa, kun kilpailu vähenee? Niin mitä se niin kuin tarkoittaa kuluttajalle? Mä ymmärrän kyllä, että teollisuudelle se tarkoittaa hyvää ja osakkeenomistajille, mutta miten se kuluttaja se meidän äänestää? Esititkö kysymyksen kaikille vai jollekulle tietoa? No, kuka tuntee, että haluaa sehän vastata? Olkaa hyvä, täältä Sampo, Leena, Veera ja Jussi. Kaikille taisi nousta käsi pystyyn, olkaa hyvä. Niin, oltuani Euroopan parlamentissa nimenomaan raha- ja talousvaliokunnassa useamman vuoden, niin tätä oli tilaisuus kyllä miettiä paljon. Ja meistähän ei kyllä käsittääkseni kukaan ole niin kuin tässä puheenjohtajavaalissa sinänsä vaatinut, että nyt pitäisi ruveta välittömästi ajamaan eroa eurosta tai EU:sta, mutta esimerkiksi itse olen sanonut sen, että olisin valmis kansanäänestykseen EU-jäsenyydestä, jos perussuomalaiset yhdessä niin päättää, että me haluamme sen esimerkiksi jo seuraavalla vaalikaudella ottaa ohjelmiimme. Mitä se tarkoittaisi ero EU:sta tai eurosta, kun kysyt nimenomaan kuluttajan näkökulmasta, niin todennäköisesti kielteisiä asioita ainakin lyhyellä aikavälillä nimenomaan kuluttajalle. Se tarkoittaisi varmaan hintojen nousua, tarkoittaisi korkojen nousua. Ja kun tavaroiden vapaa liikkuvuus saisi esteitä, niin todennäköisesti todella kuluttajana kansalainen menettäisi siinä kaupassa. Koska sehän on ollut EU:n ajatus nimenomaan, että tavara, pääoma, työvoima, ihmiset saa liikkua vapaasti, mikä johtaa hintojen laskuun, kilpailun kasvamiseen ja kovenemiseen. Mutta sitten tähän on heti perään huomautettava se, että me olemme muutakin kuin kuluttajia, me olemme myös työntekijöitä. Ja taas siinä suhteessa, niin kuin Suomen työmarkkinoiden suhteen, meillä olisi huomattavasti helpommin hallittavat olosuhteet siinä mielessä, että meillä olisi omia tapoja ohjata meidän työmarkkinoiden kehitystä enemmän, jos me ei oltaisi EU-sääntelyn alaisia ja täysin siihen sidottuja. Jos meillä olisi oma valuutta, meillä olisi mahdollisuus halutessamme edelleen käyttää devalvaatiota, eikä tätä sisäistä devalvaatiota, mitä nyt tehtiin. Nämä on sitten ratkaisuja, missä on hyviä ja huonoja puolia, mutta joka tapauksessa vastaus siihen, mitä kysyit kuluttajana, niin täytyisi varautua siihen, että meidän kulutusvoimamme todennäköisesti laskisi. Joo, kiitos kysymyksestä. Kanselin tuossa, olen tätä pitänyt jo pitkään mukana itselläni. Tämä on tämmöinen tutkimus eri professoreilta viime vuoden vaihteesta. Kyseltiin eurosta nimenomaan hyötyjä ja haittoja. Ja tässä on eniten katsotaan taaksepäin, että on ollut haittaa Suomen taloudelle, mutta osa katsoo sitten, että siitä on ollut enemmän hyötyä. Antti Ripatti Helsingin yliopistosta toteaa, että meillä ei ole oikeastaan empiiristä tutkimusta Suomessa riittävästi. Ja itse olen sekä EU-eron että euroeron osalta puhunut siitä, että me tarvittaisiin jonkinlainen selvitys, koska nyt me puhutaan asioista juuri erittelemättä, että mitä se tarkoittaisi meidän kuluttajahinnoille, lainoille, tuontihinnoille, monille asioille, että se keskustelu on hyvin sekavaa. Että monilla on juuri tämä tieto, ettei oikein tiedetä, mitä se vaikuttaa. Ja euron niin kuin suurin ongelma on minusta se, mihin me edellinen hallitus meidät vei. Eli me ollaan tähän järjestelmään, jossa me tuetaan muiden maiden talouksia. Kaikki varmaan tietää surullisen kuuluisan Kreikan. Eli me tuetaan heidän valuuttaansa. Tämä on se suurin ongelma, että vaikka me erottaisiin eurosta, niin ne kaikki meidän vastuuthan jää sinne voimaan. Ja mun suurin pelko on, että kun näitä uusia ongelmamaita tulee, niin aina me vaan lähdetään tukemaan. Tämän tukemisen piti olla EU:n perustamissopimuksen vastasta, mutta niin kuin näemme EU:sta ja siitä integraatiosta, niin EU koko ajan toteuttaa uusia asioita, uusia tulkintoja, että se integraatio pitäisi saada toiseen suuntaan. Mutta lyhyellä aikavälillä varmastikin, jos me nyt tästä suoraan erottaisiin EU:sta, niin kyllä meillä kuluttajahinnat nousisivat. Mutta se ei ole näin yksinkertainen asia. Ja sen takia mä toivoisin, että meillä tehtäisiin jonkinlainen napakka selvitys siitä asiasta, koska meillä on nyt professorien kantoja puoleen ja toiseen. Ja kuten tämä Antti Ripatti toteaa, niin meillä ei ole tällä hetkellä kunnon tutkimustietoa asiasta. Se on totta, että siitä on hyvin vaikea saada mitään faktatietoa. Ja lisää vielä edelliseen vastaukseni sen, että myös jos ajatellaan niin kuin meidän puolelle tärkeitä
tuloerojen kasvua, niin sitä olisi helpompi meidän niin kuin kontrolloida ja siis hidastaa tuloerojen kasvua, jos meillä olisi enemmän kansallista päätäntävaltaa. Eli siinä on niin kuin puolensa ja puolensa tässä kysymyksessä. Tämä on mielenkiintoista, kun yleisö vaihtuu Tampereelta Vantaalle, niin vähän niin kuin lähtee panelistienkin vastaukset tähän kysymykseen vaihtelemaan. Ja itse toin kyllä siellä jo kans esille sen, että se tärkeää olisi saada kattava, puolueeton, riippumaton selvitys niistä todellisista haitoista ja eduista. Että en lähde itse kyllä takaamaan semmoista, että aiheuttaisin kansalaisille järjettäviä. Ihmiset muistaa, mitä 90-luvun alussa oli jotain, kun korot nousi ihan hurjasti ja ajoi ihmisiä, yrittäjiä todella jopa epätoivoisiinkin ratkaisuihin sitten. Että nämä taloudelliset kysymykset on kyllä myös inhimillisiä kärsimyksiä aiheuttavia asioita. Ja muistetaan se, että tälläkin hetkellä meidän hallituksen EU-politiikan tarkoitus on ajaa Suomen etua. Ja sitten taas, mitä se tarkoittaa meillä, niin että silloin meidän EU-ministerit kautta pääministerit, niin kyllä on se tehtävä myöskin varmistaa siellä EU-tasolla se, että siellä todellakin se Suomen etu toimii. Että perussuomalaisillahan on ollut se, että parempaa EU:ta. Ja nythän siihen on hyvä tilaisuus, kun Brexit tapahtui, niin kyllä siellä nyt itse olen ulkoasiainvaliokunnan jäsenenä, oltiin Berliinissä, niin huomasi kuitenkin, miten saksalaiset oli hyvin kiinnostuneita nyt meidän mielipiteistä ja näkemyksistä aivan toisella tapaa, mitä on varmaan ennen tätä Brexit-tapahtumaa. Tämän sanon, kun siellä valiokunnassa on tämmöisiä, mitkä on ollut 30 vuotta pitkään politiikassa, salolaiset, anttilat, etsetara, tuomioita ja sun muuta, niin nekin huomasi sen, että nyt ollaan vähän lähdetään katsomaan tarkemmin. Saksahan on meille itsellemme kyllä myös tärkeä maa vientimaana, että yhteydet täytyy olla sinne päin. No aivan aluksi haluaisin sanoa, että EU-eroa ja euroeroa ei ole järkevää erottaa toisistaan. Ei voi olla toista ilman toista. Lissabonin sopimus mahdollistaa EU:sta eroamisen, mutta se ei mahdollista EU-jäsenyyttä ilman eurojäsenyyttä. Eli silloin kun me puhumme toisesta, niin me puhumme molemmista. Ei pidä pettää itseään eikä äänestäjiä. Ei pidä pettää itseään eikä äänestäjiä lyhyen tähtäyksen vaikutukset hintatasoon ja tietysti tuontitavaroiden hintoihin olisi kielteiset kuluttajan kannalta. Asiaa täytyy tarkastella 20-30 vuoden aikajänteellä, pidemmälläkin aikajänteellä. Ja mikä se on se EUn niin kuin, rakenteellinen ongelma Suomen kannalta? Se on se, että se pakottaa Suomen syvenevään, laajenevaan, levenevään integraatioon, joka siirtää paitsi lainsäädäntövallan, myös budjettivallan Suomen rajojen ulkopuolelle, joka ei ole Suomen strategisten kansallisten etujen mukaista. Ja tämän suhteen meillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin erota tai sitten hyväksyä liittovaltion kehitys. EU ei pysy paikallaan. Et siinäkään suhteessa ei pidä huiputtaa itseään. On aika laajalle levinnyt näkemys tänä päivänä se, että eurosta on valuuttana haittaa oikeastaan kaikille muille paitsi Saksalle, jolle se on lottovoitto. Suomi ja Suomen kaltaiset maat, Alankomaat, Itävalta, eivät kärsi eurosta. Niiden kilpailukyky ei kärsi eurosta yhtä paljon kuin Italian tai Espanjan tai Kreikan, joissa euro on tuhonnut näiden maiden teollisuudelle kilpailukyvyn aivan totaalisesti, mutta se on jatkuva rasite joka tapauksessa Suomen taloudelliselle kasvulle ja kehitykselle. Ja tässä täytyy laittaa asioita vaakakuppiin ja pohtia sitä, että millaisessa maassa meidän lapsemme ja lapsenlapsemme elävät kymmenien vuosien kuluttua. Kiitos. Ja vielä Leena Viittilä tällä puheenvuoroa. Haluaa ilmeisesti kommentoida tähän jotakin. Ole hyvä, Leena. Joo, oikeastaan sitä tuossa olikin äsken mikrofoni päällä, kun tässä oli puhetta, että tässä on niinku vastaukset muuttunut, niin toivoisin, että Ruoho kertoisi, että kenellä, koska tässä nyt varmaan jäi sellainen käsitys, että on jollakin, mä en tiedä, mitä tarkoitit, että pystyisi vastaamaan, niin voitko kertoa? No jos se kysymys oli sitä EU-politiikkaa ja kansanäänestystä, mun mielestä kysyttiin Tampereella, ja siinä taisin muistella vaan silleen, että kun olin ainoa, joka oli sitä, että en ollut valmiina sitä kansanäänestystä
kansanäänestystä tekemään. Se liittyy siihen. Se liittyy kansanäänestysasiaan. Joo, se oli eri aihe kuin tämä. Joo. Tästä voisi vielä todeta tästä aiheesta, kun lempiaiheeni tuli esiin, niin, tai yksi niistä, niin tämä EU- ja eurojäsenyyden yhteisyys on tosiaan tällä hetkellä muodollisesti kyllä pitää paikkansa. Eli niin kuin Jussi sanoi, että muodollistihan EU:sta voi erota, mutta eurosta ei voi. Euro on ikuinen ja peruuttamaton. Euroa käytetään vielä sen jälkeen, kun aurinko sammuu ja ihmiskunta on kadonnut. Se on niin kuin aina voimassa. Mutta sitten toisaalta, jos käytännön tasolla ajatellaan, niin kyllä mä voisin kuvitella hyvin tilaisuuden tai tilanteen, missä esimerkiksi Kreikka on joutunut euroalueen ulkopuolelle, mutta ei on silti EU-jäsen. Eli tämä on sekava tämä säädäntö tältä osin. No niin, täällä nousi tosiaan monta kättä pystyyn ja ensimmäisenä siellä ole hyvä puheenvuoro. Esittele itsesi. Joo, Jukka Koivula, Maaseudun tulevaisuus, on täällä tekemässä juttua tästä paneelista ja Ervas Terhoa tässä ennen paneelia haastattelinkin. Sellainen kysymys vielä tähän Suomen EU:ssa olemiseen, että yhdyttekö siihen arvioon, että nyt Britannian EU-ero on erityisellä tavalla voimistamassa sitä yhdentymis- ja federalismikehitystä EU:ssa, koska Britannia on perinteisesti ollut se maa, joka on subsidiariteettia unionissa puolustanut. Ja sitten jatkokysymyksenä, mä ainakaan itse en saanut otetta nyt siihen, että ajatteko te vai ettekö te aja EU-eroa, ja jos, niin millä aikavälillä? Joo, miten Brexit vaikuttaa kehitykseen EU:ssa? On tosiaan aivan selvää, että kun yksi syvenevän, laajenevan ja levenevän unionin kriitikoista poistuu unionista, niin se on voimistanut federalistista kehitystä, varsinkin Saksan ja Ranskan välillä. Siellä nähdään, että Britannian poistuminen avaa uusia mahdollisuuksia. Mutta asian kääntöpuoli on se, että Britannia on, tai muistaakseni ensimmäistä jäsenyysvuottaa lukuun ottamatta, ollut aina EU:n nettomaksaja. Se on EU:n toiseksi suurin nettomaksaja. Lisääntyvä integraatio ja federalismi tarkoittaa aina lisää rahan siirtämistä ja rahan kuluttamista. Ja nyt yhtälö on aika vaikea, jos budjetista poistuu parikymmentä miljardia euroa, mutta siellä on entistä enemmän käsiä haluamassa lisää rahaa. Mä luulen, että ihan pelkästään tämä taloudellinen tappio, joka EU-budjetille tulee Britannian erosta, hillitsee jonkin verran näitä kaikkein kuumimpia federalisteja. Olen tehnyt täysin selväksi itse, että kannatan Suomen eroa Euroopan unionista ja sen mukana eurosta. Olen suhtautunut nihkeästi ajatukseen pikaisesta kansanäänestyksestä siitä yksinkertaisesta syystä, että me häviäisimme sen kansanäänestyksen tällä hetkellä. Ihmisillä liittyy Euroopan unioniin paljon esimerkiksi turvallisuuspolitiikkaan liittyviä mielipiteitä ja näkemyksiä. Kysymys ei ole mitenkään yksinkertainen ja meidän pitäisi ensin kyllä ottaa tämä EU-ero puolueemme ohjelmaan ja asialistalle ja ryhtyä tekemään asiasta omaa tutkimusta ja kertoa kansalaisille, miksi tämä on järkevää heidän kannaltaan ja Suomen kannalta. Ja vasta sen jälkeen ryhtyä miettimään tarkemmin sitä mekanismia, että miten Suomen pitäisi päättää mahdollisesta euroerosta, siis EU-erosta. Ja kyllä, tämä on just sellainen kysymys, että siihen on todella hankala vastata kyllä, ei, juuri tuossa mitä Halla-hokin toi esille. Eli todella, ensimmäisenä en ole ajamassa EU-eroa, ei ole ensimmäisenä agendalla todellakaan, eli ilman kunnon selvityksiä, mitä on mahdolliset hyödyt ja haitat. Ja sitten mä olen ulkoasiainvaliokunnan jäsen, ja juuri viime viikolla saatiin mietintö valmiiksi koskien tätä laki kansainvälisen avun antamista ja vastaanottamista koskevasta päätöksenteosta. Ja siinä niin kun tämä linkittyy, tämä meidän EU-jäsenyyskin, tällaiseen turvallisuusympäristöönkin. Ja jos muistatte tässä nyt hiljattain, kun tämä meidän entinen presidentti Koivisto kuoli, ja hänhän oli ollut nihkeä siihen EU:hun liittymiseen näin, mutta hän, sitten kun hän oli myöntynyt, niin hän sanoi sitä, että hän näkee tämän tämmöisenä turvallisuusyhteisönäkin. Tämä Lissabonin sopimus, me ollaan pieni maa, me ei olla NATO-maa, meillä on kuitenkin, tiedetään, geopoliittinen sijainti menee,
Ja kyllä siinä tiettyjä hyötyjä on kuulua sinne EU:hun myöskin, että tältä kannalta mä näen sen hyödyllisenä, se yhteistyö mitä on. Ja olla taloudellisestikin, niin meidän talous on kuitenkin aika pieni, sitten se on vientiriippuvainen, niin kannattaako meidän lähteä sitten siihen peliin ainakin ihan ensimmäisenä? Elikkä ensin vastaan siihen kansanäänestyskysymykseen. Minun mielestäni kansalaisilta tulisi jossain vaiheessa kysyä tätä asiaa. Me ollaan aika monta vuotta veivattu tästä asiasta, että pitäisikö vai eikö pitäisi kysyä. En ymmärrä, mitä pelottavaa siinä on, että me kysyttäisiin kansalta, koska siihen, emmehän me ole siihen sidottu. Mä olen pitkään itse todennut niin kuin aikaisemmassa puheenvuorossa, että me tarvittaisiin kuitenkin se napakka selvitys. Mä en nyt tarkoita mitään kahden vuoden vatulointikurssia, vaan ihan oikeasti, että mitä se tarkoittaisi, koska meillä on kuitenkin sitten lisäksi EU-kautta tiettyjä kansainvälisiä sopimuksia, jotka meidän täytyy käydä läpi. Jos minä olisin diktaattori, niin minä päättäisin, että me oltaisiin mukana etätalousalueessa. Eli meillä olisi taloudelliset yhteistyöt ja tämän tyyppinen tavaroiden ja palveluiden ja pääoman vapaa liikkuvuus, mutta tämä ihmisten vapaa liikkuvuus jäisi ehdottomasti pois. Lisäksi jäisi pois kaikki nämä integraation syvenemishankkeet 1, 2, 3, 4 ja 5, 6 ja siitä eteenpäin näitä pilareita, mitä tulee koko ajan, sosiaaliset pilarit, sun muuta, mutta valitettavasti en ole diktaattori. Siinä selvityksessä meidän tulisi myös selvittää se, että kun puhutaan usein, että Britannia teki Brexitin, että me voimme tehdä juuri sen saman tähän perään. Meillä ei ole Britannian neuvotteluasemaa. Meillä ei ole heidän talousmahtia, heidän vaikutusvaltaansa. En tiedä, millä me neuvottelisimme, menemmekö kertomaan EUlle, että me emme enää tuotteille sitä X- tai Y-tuotetta. He kysyvät, anteeksi, mitä tuotetta. Tämä on ihan oikeasti fakta. Me tarvitaan kansainvälistä kauppaa, me tarvitaan sitä, että tavarat voi helposti liikkua. Ja jos kysytään sitä, että pitäisikö EUsta erota, niin en lähtisi suoraan eroon EUsta, vaan mä lähtisin voimakkaasti ajaa sitä, että meidän on pakko saada se integraatio seis. Ja jos ei se pysähdy, Ranskan vaalit nyt osoitti, että Eurooppa ei kuitenkaan ole siihen valmis. Presidentti Macronhan haluaa lisää integraatiota käsittääkseni. Niin voi olla, että se on ainoa vaihtoehto, mutta kyllä meillä pitää olla pelastussuunnitelma. Ei me voida vaan huudella tuolla, että EU-ero, euro-ero ja sitä sun tätä, ilman että kukaan tietää, mitä se tarkoittaa meille. Ei se tapahdu, niin kuin Paavo Väyrynen sanoi, että viikonlopussa kaikki vaan naps-naps ja sitten elämä muuttui siihen ja aurinko paistaa. Että kyllä pitää aina olla kunnon suunnitelma. Joo, kyllä tämä Britannian ero on osoittanut sen, että viikonlopussa se ei opinu se homma. Mutta kysymykseen siitä, että mitä tämä Britannian ero tarkoittaa, niin kyllä sitä tarkoittaa, että niin kuin EUn suurin järjen ääni poistuu, lähtee ulkopuolelle. Se maa, jolla oli hyvin Suomen kaltainen ja varsinkin perussuomalaisten kaltainen EU-linja ja se ainoa suurmaa lähtee nyt ulkopuolelle. Se on tietysti meille harmin aihe, mutta tähän täytyy heti perään sanoa siihen. Heillä oli täysi oikeus. Ja jos he niin katsovat, että se on heidän kansallisen edun mukaista, niin totta kai tämä ei ole vankila. Euroalue ilmeisesti on, kun siitä ei muodollisesti voi erota, mutta tämä on tärkeää meidän niin kuin reagoida tähän tilanteeseen maltillisesti, kun kysyt sitten sitä, että mikä on perussuomalaisten kanta tai puheenjohtajaehdokkaiden kanta, niin toistan vielä. Minä kannatan tätä niin kuin Britannia-mallista EU-kansanäänestystä, mutta millä aikataululla, niin siitä me päätämme puolueen parissa demokraattisesti ja asian ajankohtainen seuraavan kerran silloin, kun tehdään seuraavia vaaliohjelmia, eli käytännössä eduskuntavaaliohjelma. Silloin päätetään, tuotetaanko se jo tulevaan vaaliohjelmaan tämä kansanäänestyskysymys. Ja mitä tulee tähän liittovaltiokehitykseen, niin senhän me torjumme erittäin päättäväisesti sekä puolueena että Suomen hallitusohjelma, joka ei muutu sen mukaan, että on valittu ulkomailla uusia valtionpäämiehiä. Me noudatamme hallitusohjelmaa tämän vaalikauden ja siellä sanotaan, että kaikilla politiikka-aloilla integraatio ei tule jatkua, vaan kaikkea sääntelyä tarkastellaan kasvun työllisyyden näkökulmista, jotka on meille juuri se keskeinen osa EU-yhteistyötä. Ja täällä oli vielä panelistalla Jussi Halla-aho, haluaa esittää kommentin ja sen jälkeen puheenvuoro sinne takariviin. Ja sitten täällä taisi olla, täällä nousee käsiä sitä tahtia, että yritän pysyä mukana, mutta ensin Jussi ja sitten sinne taakse. Ihan lyhyt kommentti tuohon Leenan ajatukseen siitä, että etäjäsenyys olisi ratkaisu Suomelle.
Näin ei mielestäni ole, koska ETA-jäsenet ovat käytännössä EU:n jäseniä ilman äänioikeutta. Islanti, Liechtenstein ja Norja joutuvat soveltamaan työvoiman ja ihmisten vapaata liikkuvuutta aivan kuten EU-jäsenmaat. Jopa Sveitsi, joka ei ole edes ETAn jäsen, joutuu soveltamaan Schengeniä täysimääräisesti ja ihmisten vapaata liikkuvuutta. Mä luulen, että me tullaan nyt Brexitin yhteydessä näkemään ensimmäistä kertaa sellainen järjestely, johon ei sisälly ihmisten ja työvoiman vapaa liikkuvuus. Mielenkiintoista nähdä, mitä siitä tulee. Niin, minä mielestäni sanoinkin jo pois lukia tämä ihmisten vapaa liikkuvuus. Sitä tarkoitin. No, jatketaan tästä myöhemmin, mutta sitä tarkoitin. Joo, Juha Simonen, Uudenmaan piirihallituksen jäsen. Mennään nyt tähän kansanliikkeen syviin riveihin ja kysymys kaikille. Miten tuet kentän toimintaa ja jaksamista, mikäli tulet valituksi puheenjohtajaksi? Siihen oleellisesti liittyneen myös rahanjako puolueen sisällä. Oli kyseessä sitten markat tai eurot. Oli kyllä Paasikivi siellä kädessä. Vanha kymppi. Ole hyvä, Veera, ja sitten Leena. Joo, tuo on tärkeä kysymys, ja mä uskon, että kun tässä on jokainen ehkuttanut sitä, että miten tärkeää meille kenttä on. Sieltä kentältä on todellakin tullut erilaisia viestejä siitä, pienemmistä yhdistyksistäkin sitä, että siellä ensin omilla rahoilla ostetaan kaikki tarpeet sinne pöydälle, mitä annetaan, ja sitten pyydetään, että tulee puolueelta, että saa sitä tukea. Ja se tilanne on aika kohtuutonta, ja sitten kun sitä peilaa sinne, että siellä ne Boulevardilla vai missä se on se puoluetoimisto, että tässä pitäisi olla sitä tasapainoa ja oikeasti sitä myöskin niin kuin tasaisesti ja ymmärtää se, että vaikka ne onkin pieniä paikkoja, mutta sieltähän saadaan niitä uusia ihmisiä, jos sitä toimintaa tuetaan. Että se on mun mielestä oikein tärkeä ja yleensä sitten se, mä oon sanonut tätä eilenkin varmaan toin esille, että parhaimmat kehittämisideat ja yleensäkin ideat eri ratkaisuihin, erilaisiin ongelmiin, niin ne tulee aina sieltä kentältä, mitkä tekee jotain konkreettisesti sitä työtä, että jos meidän pitäisi miettiä jotain, että poliittista ratkaisua johonkin terveydenhuollon puolelta, niin totta kai, niin kuin meilläkin on tällä hetkellä, meillä on siellä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, niin kyllähän sielläkin on niin kuin kansanedustaja Juvonen, joka on sairaanhoitajataustainen, niin kyllähän heiltä tulee ne parhaimmat kokemuksen kautta. Sama juttu kentällä, missä tahalla tasolla, niin tämä tieto pitää tulla paremmin, ja siihen me ollaan jo mietitty täällä erilaisia keinoja, että miten se viesti tulee, että joko se on sähköisillä kyselyillä esimerkiksi tärkeimmissä kysymyksissä, että mikä on vähän mielipidettä, että, ja ideat, kehittämisideat pitää tulla paremmin esille. Ehdottomasti. Hyvä kysymys. Mä oon pidemmän aikaa pohtinut sitä, kun tuossa tehdään kuntavaaleja ja muita vaaleja, että millä ihmeen rahalla me saadaan kaikki järjestettyä. Kysymys ei ole pelkästään siitä, että ihmiset innolla ovat mukana, vaan kyllä meillä pitää olla oikeasti ne pelimarkat, pelieurot, millä se tilaisuus järjestetään. Eli minusta puolueen pitäisi antaa enemmän rahaa piirin kautta, tai sitten suoraan yhdistyksille vaalien alla ihan oikeasti siihen tilaisuuksien järjestämiseen. Siellä on kuitenkin torimaksut, tarvitaan tarjoilua ja muuta, niin ei ne niin kuin ilmaiseksi sinne ilmesty. Ja sitten kuitenkin puolueelta tulee viesti, että muistakaa pitää paljon tilaisuuksia ja olkaa näkyvillä. Mutta kyllä siihen oikeasti tarvitaan rahaa, eikä se nyt ole tarkoitus, että ihmiset omista rahoistaan maksaa puolueelle. Me kuitenkin teemme työtä ja tietoja, ja mukaan puolueella on rahaa. En nyt ole heidän tileillään käynyt, kun sinne pääsen, mutta tietojen mukaan näin on. Ja toinen on se, mihin olen kiinnittänyt huomioon, että meillä on ollut täällä kenttävastaavia. Tuolla esimerkiksi nyt jään, esimerkiksi tässä tulee mieleen Kari Paunonen, hän on monet vaalit meille tehnyt ja kiertänyt tuolla pitkin Suomea omalla ajallaan, ja silti niin kuin ilmeisesti tulee kulukorvaus auton käytöstä, tai saako sen auton käyttöön, mutta kyllä me voitaisiin niin ihmisille antaa jonkinlaista palkkiota siitä vaivan näystä. En voi ymmärtää sitä, että olemme kasvaneet näin isoksi puolueeksi, ja sitten me pihistellään siinä, että me ei tässä olla tuolla kentällä näkyvissä, ja sitten kuitenkin niin sinne ei anneta tukea, taloudellista tukea myöskin, että ei se riitä, että peukutetaan, että hyvä jätkä ja hyvä eukko siellä, vaan kyllä se ihan oikeasti tarkoittaa sitä, että kenttä tarvitsee myös lisää rahaa.
No niin, toki sitä tälläkin hetkellä annetaan, mutta se on selvää, että se pitää piirien rahoitus turvata myös jatkossa. Nimenomaan ajatellen sitä meidän kenttätyötä, joka on se, mikä näkyy kansalaisille, joka on se meidän suora yhteys kansalaisiin. Että se pitää aina muistaa, että se on aivan korvaamattoman arvokasta meille se työ, mitä kenttä tekee, ja siksi sille järjestää myös resurssit. Ei pelkästään raha, vaan myös muut materiaalit, mitä sitten eri vaaleihin hankitaan ja muuta, täytyy olla kunnossa. Ja niiden jakelu on usein ollut meille ongelma, että siinä on ollut organisointivaikeuksia, joskus kaikki ei ole saatu ajoissa paikalle ympäri maata, mikä onkin aika iso organisointitehtävä. No sitten puolueella täytyy tietysti olla selkeät ohjelmat, että kenttä voi niitä viedä eteenpäin. Ne täytyy olla ymmärrettävät ja uskottavat, niin kuin olen monen kertaan tässä sanonut. Me voidaan järjestää jäsenistölle koulutusta, että osataan viedä niitä meidän asioita eteenpäin ja missä tahansa tarvetta on. Meillähän on oma järjestö tähän jo olemassa, Pegasus, tälläkin hetkellä. Sitten puheenjohtajalle tietenkin se kentän kiertäminen ja kuuleminen, mutta myös piirijohdon kanssa, siis ympäri maan eri piirijohtajien, ja miksei koota heidät kaikki välillä Helsinkiin aika ajoin kokoustamaan puoluejohdon kanssa. Ja tämä yhteys myös tuo sitten terveisiä ympäri maata niin puheenjohtajalle tarvittaessa on vakituisesti. Me kaikki varmasti olemme samaa mieltä siitä, että rahoituksen pitää kentällä olla riittävän. En nyt rupea lupailemaan tässä lisää rahasäkkejä. Siis ongelma on varmasti yhtäältä se, että rahaa ei ole riittävästi. Toisaalta on tapauksia, joissa rahaa on, mutta joku istuu sen päällä piirissä ja sillä ei tehdä asioita, joita sillä pitäisi tehdä. Yksi ongelma on se, että rahanjako piirien välillä tuntuu välillä perustuvan johonkin muihin tekijöihin kuin näyttöihin, esimerkiksi ehdokashankinnassa tai vaalituloksissa tai siinä työssä, jota kentällä tehdään, ja tuntuu olevan tärkeämpää se, kuka siellä piirissä on johdossa, kuin se, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Tällaisiin epäoikeudenmukaisuuksiin pitää rahan jakamisessa puuttua, koska ne syö ihmisten motivaatiota. Ja yksi tapa myös pitää yllä hyvää henkeä kentällä on ilman muuta se, että puolueella pitäisi olla paremmat mahdollisuudet ja enemmän halua puuttua kieroiluun ja kähmintään esimerkiksi ehdokasasettelun yhteydessä. Tämä on meillä krooninen ongelma aina vaalien alla. Siellä saattaa edellisten vaalien ääniharava lentää listalta pihalle sen takia, että joku kuvittelee hyötyvänsä siitä itse vaaleissa. Ja nämä on minusta aivan sietämättömiä tilanteita. Ne aiheuttaa paljon katkeruutta ja jäsenkatoa ja ehdokaskatoa. No niin, sitten täällä on tosiaan pyydetty jo monta puheenvuoroa. Nyt ensimmäinen menee tänne ruuvalle, sitten valkopaitaiselle herralle ja seuraavaksi sitten täällä oli Juha Malmi, valtuutettu Vantaalta, ja sitten Leena Laureen Länsi-Vantaalta. Täällä on, yritän pysyä kärryillä tässä järjestyksessä, ja sitten Juha Järä Vantaalta. Joo, mun nimi on Karin Seiker. Olin puolueen kuntavaaliehdokkaana Helsingissä. En ole toistaiseksi päässyt puolueen jäseneksi ja haluan kysyä puheenjohtaja ehdokkaiden kantoja tiedottamisen avoimuuden suhteen, koska tässä Veera Ruoho mainitsi jo, että on nuori yrittäjä ääni harava, joka ei ole myöskään päässyt puolueen jäseneksi. Minä en ollut ääni harava, mutta sain kuitenkin ääniä enemmän kuin Helsingin ehdokkaan mediaani. Ja kun tässä on esiintynyt väitteitä, että istuva puoluehallitus on hylännyt suhteettoman paljon hakemuksia voidakseen vaikuttaa puoluejohtajan valintaan, niin mä haluaisin kysyä, että ja samalla puolueen jäsenet, hakijat ja media ovat kysyneet puoluehallitukselta, puoluesihteeriltä sitä hakemusten hylkäämisestä ja saaneet ristiriitaisia ympäripyöreitä vastauksia. Niin mä haluan kysyä, että aiotteko julkaista vuoden 2017 alkuvuoden puolueen jäsenhakemusten hyväksytty kautta hylätyt tilastot, erityisesti ennen ja jälkeen, kun Jyväskylän puoluekokouksen osallistumisen mahdollisuuden määräaika 28. huhtikuuta meni umpeen. Ja siihen liittyvä toinen kysymys, kun rehellisyys on suomalainen perusarvo, niin miten aiotte parantaa puolueen tiedottamisen avoimuutta ja läpinäkyvyyttä? Ja kysymys on kaikille. Kiitos.
Leena, ole hyvä ensimmäisenä kerkesi nostamaan käden ja sen jälkeen varmaan ihan järjestyksessä. Itse en osaa sanoa, mikä siellä puoluehallituksessa, sen on puoluehallituksen jäsen, mikä se tilanne on, miksi niitä hylätään. Itsekin kuulee välillä tällaista, mutta minulla ei ole tietoa, mikä se syy on. Mutta en näe mitään vaarallista siinä, että julkaistaisiin tilastoja, kuinka paljon on hyväksytty ja hakenut. En voi ymmärtää, mitä pahaa siinä olisi. Se on ihan tervetullut uudistus. Ja kuten sanoin, niin tiedottamisen avoimuus, niin sen täytyy olla mahdollisimman avointa, koska kyllähän me täytyy rehellisesti uskaltaa kertoa. Tietysti sillä rajoituksella, mitä olemme esimerkiksi hallitusneuvotteluissa toisten puolueiden kanssa sopineet tietyistä asioista, mutta että lähtökohtaisesti meidän tulee voida kertoa kaikki, miksi me olemme tehneet jotain, mitä me tavoittelemme, mitä me olemme sillä saavuttaneet. Et jos kysyjä tarkoitti tätä, niin minun mielestä meidän pitää olla rehellisiä ja avoimia, koska meidän piti erottua vanhoista puolueista sillä, että me olemme kansalaisten ääni. Emme me halua muuttua samanlaiseksi jargonin pöpinäksi, että puolet porukasta nukahtaa, kun alkaa puhumaan, kun se on niin sekava, ettei kukaan siitä mitään ymmärrä. Se kai tarkoitus onkin, ettei kukaan sitä mitään otetta saa. Veera, ole hyvä. Joo, no itselläni on kokemusta kyllä siitä, että jos jotain asioita suoraan sanoo, niin kaikki ei siitä tykkää. Ja tämä kysymys on kyllä herättänyt, harmittaa, että mä en ole ehtinyt paneutua siihen, että miten on mahdollista, onko siinä jotain lain salaisia, että puolueella on oikeus pitää ne salaisina, että tässä on varmasti tällaisiakin syitä, että heidän ei tarvitse perustella niitä syitä, että miksi jotain ei ole hyväksytty jäseneksi, mutta kyllä se kieltämättä hämmästyttää. Mä oon saanut itsekin ihmisiltä, jotka on kuukausia ja kuukausia sitten laittanut hakemuksen, ja itse olen kansanedustaja Ruoho suosittelijana vielä, ja niin kuin voitte kuvitella, että minun taustallani ei varmasti lähtisi ihan ketään tahansa niin sanotusti suosittelemaan, eli olisi vakuuttunut siitä, että ihminen on rehti ihminen. Niin sitten tulee ilmoitus, että joo, että ei ole hyväksytty tai tällainen. Kyllä se herättää pikkuneiti etsivän mielenkiinnon kyllä tässä. Ja itse olen kyllä valmis sille, että jos ei laki estä ja tai semmoiset olemassa olevat tai muutetaan puolueen sääntöjä sille, että nämä asiat pitäisi olla kyllä sellainen lailla avonaisia ihmisiä, koska se herättää sitä näitä, missä aikaisemmin Halla käytti termiä kähmintää tai jotain muuta, että ne, vaikka sitä ei välttämättä olisikaan eikä tapahtunutkaan, niin tässä pitää miettiä se, että se on myöskin sen puolueen toimiston etu, että se on tietyllä tai tiettyyn asti avointa. Kumpi herroista vastaa seuraavaksi, Jussi ilmeisesti? Joo, no itse en tietenkään tiedä, mitä puoluehallituksessa tapahtuu. Olen saanut paljon yhteydenottoja ihmisiltä, he ovat kertoneet jäsenhakemuksensa käsittelystä ja siitä, miten heitä ei ole hyväksytty jäseniksi. Siellä on hyvin monenlaisia tapauksia. On sellaisia, joissa ihminen on pannut siihen jäsenhakemuksen perustelukenttään, että Soini hirteen, ja sitten hän ihmettelee, minkä takia häntä ei hyväksytä jäseneksi. Mutta sitten on myös ihmisiä, jotka ovat olleet perussuomalaisten ehdokkaina kunnallisvaaleissa ja tulee jopa valituiksi. Ja jos tällaisen ihmisen jäsenyys puolueessa evätään ilman perusteluja, niin kyllä se herättää, kun nostattaa vähän kulmakarvoja, että mitä siellä on takana. Periaatteessa niin kun ymmärrän ja hyväksyn sen näkökulman, että ei mikään puolue tai mikä tahansa puolue olisi aika varovainen sen suhteen, jos alkaa näyttämään siltä, että puolueeseen liittyy suuri määrä ihmisiä vain päästäkseen äänestämään puheenjohtajasta puoluekokouksessa. Minun mielestäni se on omiaan vääristämään vaalitulosta, jos sinne tulee ihmisiä äänestämään, jotka eivät todellisuudessa ole sitoutuneet puolueeseen. Mutta kuten sanottua, siellä on tapauksia, joissa minun on hyvin vaikea keksiä mitään päivänvaloa kestävää perustetta sille, että hakemus on hylätty. En usko, että voidaan mennä siihen, että puolueen säännöissään velvoittaisi itsensä perustelemaan jäsenhakemusten hylkäämisen. Ne määritelmät pitäisi silloin säätää niin laveiksi, että todellista syytä ei kuitenkaan olisi käytännössä pakko mainita, vaan voitaisiin keksiä jokin yleispätevä syy siihen, minkä takia hakemus on hylätty. Et ei se minun mielestäni ole ratkaisu. No niin, tässä on
paljon sellaisia ikään kuin piirteitä, mitä ei voi käsitellä julkisesti tässä niin kuin jäsenasiassa sen suhteen, että esimerkiksi niin kuin ei voi kertoa yksityiskohtaisesti jonkun yksittäisen hylkäyksen tai muista syistä, koska ne ovat hänen ikään kuin omia tietojaan tai muita tietoja, mitä ei ole niin kuin oikeuttakaan julkistaa, vaikka haluaisi. Mutta siis puolue on ottanut poikkeuksellisen paljon uusia jäseniä alkuvuodesta, todennäköisesti kuntavaaleista johtuen. Näitä on tuotu jonkin verran uloskin näitä numeroita, puoluesihteeri on se, joka vastaa näistä, mutta siis hän puhuu muistaakseni julkisesti, että ainakin 700 uutta jäsentä otettu alkuvuodesta, mikä on siis poikkeuksellisen suuri määrä. Ja kaikki hakemukset tullaan käsittelemään ja on käsitelty tähänkin asti. En tiedä, oletko saanut hylkäävän päätöksen vai etkö ole vielä saanut päätöstä ollenkaan, niin sehän on aivan eri asia. Kaksi kertaa hylkäävän päätöksen. Ja totta kai mä ymmärrän tämän yksityisyyden suojan ja luottamuksellisuuden ja niin poispäin. Mutta tämä ensimmäinen kysymys oli, että oletteko valmis julkaisemaan vuoden 2017 jäsenhakemusten tilastot? Tätä täytyy harkita. Lolli Pelkonen. Puolueohjelmasta. Näkemyksiä, että onko sellaisia kohtia, mitä on niin kuin vanhentunut tämän päivän politiikassa, tai onko teillä jotain uusia asioita, mitä te haluaisitte tuoda siihen? Oliko kysymys kaikille? Kaikille on. Ole hyvä, Veera, olit siellä rappaamassa mikrofonia ensimmäisenä. Joo. No lyhyesti mä sanoisin sen, että kyllä meidän pitää niin kuin on puhuttu koko ajan, että puolueen pitää uudistua. Meillä on joitakin kysymyksiä ja otetaan ne eettiset kysymykset tässä vaiheessa. Mä itse kuulun tämmöiseen, se liittyy tähän sosiaali- ja terveysministeriön alaiseen eteen, valtakunnallinen eettisten asioiden niin kuin neuvosto. Ja sinne on tulossa ja käsitellyssä niin parasta aikaa esimerkiksi eutanasia-asia. Niin, kyllä mä näkisin sellaiset kysymykset, että meillä ei enää voi olla sellaista, että pitää, jos puolue päättää, meillä oli 3 henkilöä, kansanedustajia, jotka äänesti tuossa, nyt en muista sitä lakia, mutta se liittyy johonkin näihin homolakiasioihin. Mikä? Tasa-arvoinen avioliitto. Joo, anteeksi, nyt varmaan kaikille, ketä saattaa koskemaan, mutta kuitenkin, niin he saavat sitten siitä ryhmältä rangaistuksen, koska se oli vastoin, mitä nyt lie olikaan. Joo, siinä oli ryhmäpäätös tehty, että äänestetään tietyllä lailla ja näin. Ja en edes muista kummin päin siinä nyt ihmiset äänesti, mutta todennäköisesti siinä nämä henkilöt oli sitten ollut liberaalisti ajattelevia, ketkä äänesti sitä vastaan. Niin tämmöiset eettiset kysymykset ehdottomasti, mitkä on selkeästi. Mä en vetoa nyt siihen, että kun me itse mentiin poliisikansanedustajien kanssa meidän virkaetiikan taakse, että mä en niitä sinne heitä näin, niin samaa kysymystä. Mutta tämmöiset mun mielestä selkeästi, mitkä on, niin liittyy uskontoon ja näin, niin että ne on vanhanaikaisia meidän puolueessa. Että jos me halutaan olla sellaisia, että me ei syrjitä ja olla rasistisia tai muuta, niin kyllä ne, se on niin vanha. Mutta muuten mä näkisin sille, että meillä se puolueohjelma ja politiikka, niin se perustuu siihen maalaisjärkiseen, tavallisen ihmisen oikeuden tajuun liittyvään ajatteluun se meidän ohjelma. Että en näkisi siinä sitten mitään muuta muutosta. Tarpeen. Hyvä, kiitos Veera. Ja nyt meillä aika juoksee. Täällä on 3 yleisökysymystä vähintään vielä tulossa, että pidetään lyhyenä ytimekkäänä. Kysymys taisi kuulua, että onko ohjelmaan tulossa muutoksia ja mitä näkisitte, että siellä tulisi muuttaa. Jussi, ole hyvä. No, minun mielestäni puolueen ohjelmat ovat tällä hetkellä sellaisia, että niiden puitteissa voi toimia sillä tavalla, kun minun mielestäni puolueen pitäisi toimia. Mä oon vähän samaa mieltä kollega Ruohan kanssa siitä, että varsinkin uskontolähtöiset ja ylipäätään niin kun tällaiset ihan puhtaasti arvokysymykset voisi jättää vähemmälle, jotta ei synny tällaisia tilanteita, että ikään kuin puolueohjelma itsessään sitoo eduskuntaryhmän kädet tällaisissa ihan puhtaasti arvoihin liittyvissä kysymyksissä, kuten sukupuolineutraali avioliittolaki ja näin edelleen.
Itse olen arvokonservatiivi, mutta en koe tarvetta tehdä sillä politiikkaa. Minun mielestäni puolueohjelman pitää enemmän keskittyä käsin kosketeltaviin, mitattaviin yhteiskunnallisiin epäkohtiin, jotta me olisimme houkuttelevampi vaihtoehto myös liberaalimmin ajatteleville ihmisille, jotka kuitenkin jakavat huolen niistä ongelmista, joita me pyrimme politiikassa torjumaan. Joo, meillä ei taida puolueohjelmissa olla kannanottoa esimerkiksi näihin avioliittokysymyksiin. Siinä oli kysymys ryhmäpäätöksestä. En muista, että siellä olisi muutenkaan tämän tyyppisiin asioihin mitään määräyksiä tai ohjelmissa. Että ne on ollut sitten aina tapauskohtaisia, mutta olen itsekin sitä mieltä, että sellaiset, mitkä ovat hyvin arvoväritteisiä, niin henkilöiden pitäisi saada niissä vapaammat kädet. Tämä avioliittoasia koski kansalaisaloitetta, joka tietysti on vähän toisen tyyppinen kuin hallituksen esitys, joka on sitten kuitenkin hallituksen yhdessä sopima. Mutta on kysymykseen vielä. Kaikki ohjelmat vaatii aina päivitystä, koska nehän pitää olla tätä päivää. Sieltä pitää katsoa ne tavoitteet, mitkä on jo saavutettu, mitkä on vielä saavuttamatta. Sen takiahan me tehtiin nämä sormenjäljet, mitä on tapahtunut. Itse kutsun jalanjäljiksi niitä, että meidän pitäisi katsoa, mitkä meiltä vielä puuttuu ja millä aikataululla mennään eteenpäin. Mutta meiltä puuttuu muun muassa kattava ympäristöpolitiikka, joka liittyy myös maahanmuuttoon ja ihmisten liikkumiseen. Maailmanlaajuisesti meillä puuttuu vastaus niihin kysymyksiin, ja niin kuin aikaisemmin puhuin, niin tähän keskituloisiin myöskin meidän pitäisi paneutua. Et kyllä siellä on päivitettävää, ja ainahan ohjelmien pitää elää, et ei se voi olla silleen, että kun on kerran kirjoitettu, niin sitten niiden kanssa mennään hamaan tappiin asti. Et jatkuvaa päivittämistä, ja tiettyihin kohtiin pitää myös etsiä ratkaisut, jos haluaa tehdä politiikkaa, jossa otetaan kaikki osa-alueet huomioon. Olen puhunut ohjelmista paljon ja sanon nyt vaan lyhyesti, että uudistus, vähintään päivitys, tehdään kautta linjan, jos tuun valituspuheenjohtajaksi. Meidän on tärkeää olla uskottava nimenomaan tulevaisuuden puolue. Meidän ei tarvitse mullistaa meidän ohjelmia tietenkään, ne rakennetaan vanhojen perinteisten arvojen pohjalle, mutta ne päivitetään, että me saadaan niin uusi raikas tuulahdus ja ne pitää olla mahdollisimman myös selkeä sanais, että ne osataan ja pystytään myymään sitten kansalaisille vaaleissa. Ja edelleen mennään lyhyillä ytimekkäillä vastauksilla. Politiikka ei ole mustavalkoista ja vastaukset voivat olla pitkiä, mutta nyt täältä tuli tieto, että vieraidemme täytyy pikkuhiljaa poistua, niin pyrimme pitämään kello 5 kiinni, niin Juha Malmi, ole hyvä. Kiitos. Tuossa ihan lyhyt kysymys Sampo Terholle siitä, että kun mainitsit, että jos tulet valituksi puheenjohtajaksi, niin olisit valmis pääministerin sijaiseksi. Ymmärsikö oikein puheenjohtajuuden jälkeen heti, koska tässä meillä on uutinen? Ymmärsikö kaikki? Selvä. Sitten teille yhteinen kysymys siitä, minkä Jussi Halla-aho nosti hyvin esiin. Mä halusin tietää, kun varsinkin on näin, että meillä on peruspilarit, joilla meidän pitää seistä niiden arvojen takana, niiden asioiden takana, maahanmuuttokriittisyyden, EU-kriittisyyden ja muiden linjauksen pienten ihmisten takana. Missä meillä on sitä tilaa laajentua, kun puhuttiin, on unelma olla se suurin puolue. Missä, kun katsotaan poliittista kenttää, niin nyt on voimalla hirveä viherpopulismi ja vasemmisto, punavihreä voimat jyllää. Niin missä te näette, kun liberalismi on niin kuin muotia tällä hetkellä, että missä meillä on tilaa tavallaan niin kuin puoluepoliittisesti siinä kartalla, laajentumiseen ja toisaalta sitten mihin äänestäjäryhmiin me voimme laajentua tulevaisuudessa. Kiitos. Tervetuloa, ole hyvä. Joo, tuossa vähän aikaisemmin jo viittasin siihen, että kyllä meidän pitää sinne ympäristöpolitiikan puolelle, koska se koskettaa niin kuin meitä kaikkia, ihan mistä puolueesta, tai vaikka ei kuulu mihinkään puolueeseenkaan, niin ne asiat koskettaa. Ja sitä kautta meillä on mahdollisuus ottaa sitä tilaa enemmän. Näin lyhyesti. Joo. No minun mielestäni meillä on tilaa laajentua arvoliberaalin kaupunkilaisväestön suuntaan hyvin paljon. Heidän ajattelutapansa ei ole ristiriidassa meidän keskeisten pilarien kanssa. Ongelma on pikemminkin siinä, että meillä tahtoo olla niin kuin oletusarvona tietynlainen suhtautuminen, että haukutaan pyöräilijöitä fillarikommunisteiksi tai vastustetaan julkista liikennettä ja
korostetaan kaikkien oikeutta ajaa autolla Helsingissä töihin. Ja tällaisia, niin kuin, tällaista negatiivista punaniskaisuutta minun mielestäni pitäisi hyväksyä se, että maailma muuttuu ja menee eteenpäin ja meidän pitää pysyä siinä vauhdissa mukana ja keskittyä siihen, mikä on oleellista. Tuossa edellisessä vastauksessa oli vähän samantyyppinen tuo ohjelman puolesta, niin totesin, että nämä keskituloiset on yksi ryhmä, mistä ei keskustella, jossa meillä olisi valtava potentiaali. Samaten tähän ympäristöön liittyvä lainsäädäntö, se on maailmanlaajuinen kysymys. Vihreät vetää sille jatkuvasti nuoria, koska enenevässä väärin nuoret on kiinnostuneita ilmastonmuutoksesta, eläinsuojelusta, näin se vaan on. Meillä ei ole mitään vastauksia siihen. Ja nämä on sellaisia kysymyksiä, joissa me voitaisiin profiloitua. Yksi on ollut esimerkiksi tämä halallihan teurastus, ihan tämän tyyppiset eläinsuojelulliset kysymykset, mitä muut puolueet ei uskalla ottaa edes esille. Nämä on sellaisia asioita, koska siellä on nuoria naisia, juuri sitä potentiaalia, mitä me tarvitaan. Ja sitä varten me tarvitaan näihin myös ohjelmia. Meillä ei ole ohjelmia niin. Niin, meillä oli aiemmin puhetta naisäänestäjistä. Ne on tietenkin se, missä on paljon potentiaalia tai on ikään kuin kannatusvajetta verrattuna miesäänestäjiin. Pienyrittäjät on osa ehdottomasti meidän selkärankaa ja tulee ollakin. Se on myös kasvava joukko ja myös elintärkeä joukko Suomen taloudelle. Ja sitten duunarithan meillä on ollut pitkään osa ja keskeinen osa myös tulee jatkossa olemaan meidän kannattajajoukkoa. Olen työväen puolue ilman sosialismia, kuten on joskus osuvasti tiivistetty, mutta kun olemme yleispuolue ja suuri puolue, niin tietenkin meillä on niin kuin äänestäjiä kautta linja. Kiitos ja paljon. Kiitos kaikille.